Ja erittäin hyvää huhtikuista sunnuntai-iltaa, hyvät katsojat. Tämä on tuttuun tyyliin GT Finland Racers ja Gran Turismo 7 ja sarjan nimenä. Tänään starttaa American GT3 Festival ja näissä festivaalimeiningeissä tämänkin kauden kanssani mukana Marko Häyrinen. Oikein hyvää iltaa. No iltaa, rakkaat katsojat, myös teillekin. Ja jälleen kerran ei voi muuta kuin todeta, että tosi hieno sarja nyt tulossa, amerikkalaisratoja ja paljon noita GT3-osia erilaisilla autolla lähdetään liikenteeseen. Kyllä, kuljettajilla on tällä kertaa tosi paljon valinnanvaraa ja erityisesti tähän ensimmäiseen kilpailuun testitunteja on varmasti nähty kymmeniä ja kymmeniä, ellei satoja, kun kaikki tiimin tunnit lasketaan yhteen. Lähdetään pian katsomaan, että mistä tässä sarjassa oikein on kysymys, mutta kysytään ihan ensimmäisenä Markon mietteitä tästä kokonaisuudesta. Jenkkikamaa, sinähän tykkäät ilmeisesti, kun homma liittyy Amerikkaan, vai olenko ymmärtänyt väärin? No joo, amerikkalaiset autot on ollut aina lähellä sydäntä, mutta mä vähän nyt veikkaan, että tämä sarja ei kauheasti nyt jenkkiautoja tuo mukanansa, että siellä voi olla, että nähdään Corvettea, voi olla, että ei nähdä Mustangia. Siinä ne melkein sitten onkin, mutta siis sarja sinänsähän on kyllä tosi hieno ja kaikki nämä uudet säännöt ja kokeilut jälleen kerran sitten tulee toi käänteinen lähtöjärjestyskin mukaan. Kyllä, paljon on liikkuvia osia ja lähdetään tutustumaan niihin ihan tästä yksi kerrallaan. Ja aloitetaan sarjan kisakalenterista. Eli tosiaankin tämä Amerikan GT3 Festival nimihän juontaa juurensa siitä, että ajetaan amerikkalaisilla radoilla ja niitä on tarjolla täällä 6 kappaletta. Sarja starttaa täältä Kaliforniasta, Laguna Secasta. Sitten 2 viikon kuluttua siirrytään niin ikään Kalifornian maalla ainakin käsittääkseni ollaan, mutta kyse on tällaisesta Gran Turismon original-radasta, mielikuvitusradasta nimeltä Blue Moon Bay. Sitten siitä 2 viikkoa jatketaan täällä original-linjalla ja mennään vanhalle kunnon Royal Mountainille, joka on siis tehnyt comebackin GT7. Siitä 2 viikkoa siirrymme Willow Springsin aavikkoradalle, jossa turva-alueet ovat silmin kantamattomiin saakka hyvin pitkät ja siinä voi aika turvallisesti mennä leveäksi, ei ole seiniä vastassa. Siitä 2 viikkoa siirrytään Road Atlantalle ja sarja päättyy hienolle Daytonan ovaalinäyttämölle, mutta siellä tuo road-variaatio, eli sekä road-rataa että puolikasta ovaalia mennään sitten siellä. Ja 6 hyvin erilaista rataa. Tämä ensimmäinen Laguna Seca on ehkä näistä kaikkein teknisin, korkeuseroja, pitkiä mutkia, nopeita mutkia, hitaita mutkia. Kaikkea mahdollista löytyy ja renkaille erittäin raastava rata. Ja vähän tuossa kun katseltiin karsintoja, niin siellä näytti nyt muutama automerkki olevan ylitse muiden. Siellä taisi olla McLarenia ja BMWtä aika paljon ja Porscheakin, vai mitä havaintoja teit sieltä? No kyllä Porschejakin oli siellä paljon, myöskin sitten, mitä nyt voisi mainita, ehkä Mäkkäjä ei niinkään, en tiedä millä, aina tostaan kuskit kaikki ajaa ja ajavatko he tänään tuolla McLarenilla heti sitten sen pois alta. Mutta olipa siellä kyllä hei Lexuksia ja Bemareitakin paljon. Joo, sieltä löytyy tosi paljon kaikenlaista ja tässä on itse asiassa nyt tarjolla tuo meidän autoluettelomme. Eli tästä voitte vähän käydä läpi, että pientä teknistä ongelmaa kuuluu tuolta nytten korvanappiin. Palataan aivan hetken kuluttua tuohon, mutta tosiaan tästä autolistasta sieltä löytyy tosiaankin Mercedestä, Aston Martinia, BMWtä, Corvettea, Mustangia, Lexusta, McLarenia, Nissania ja Porschea. Ja muutama auto siellä tosiaan keskimoottorisia on ja sitten myöskin noita etumoottori-takavetoautoja. Ja nyt on myös tekninen ongelma täältä kulisseista ratkaistu, vähän tässä multitaskingia pahoittelut siitä. Eli hyvin, hyvin monenkaltaisia autoja ja tosiaan kun mietitään, että miten auto käyttäytyy, niin tällaiselle mutkaiselle radallehan juuri nuo keskimoottori, McLaren, Porsche esimerkiksi olisivat varmasti ne kaikkein loogisimmat vaihtoehdot, mutta kyllä, kuljettajat varmasti jemmailevat sitten parempia autoja vielä tuonne myöhäisemmille näyttämöille myöskin. Ja tosiaan kuljettajat saavat käyttää kutakin autoa vain yhtenä kisapäivänä, eli kisapäivähän koostuu sprintistä ja päälähdöstä, eli pääkilpailusta, ja vain yhden tällaisen iltaman saa aina yhdellä autolla ajaa. Ja seuraavalla, tai 2 viikon kuluttua seuraavassa kisailtamassa sitten uutta kiesiä alle, ja totta kai kun autoja on 9 ja ratoja on 6, niin kaikkia autojahan ei edes tule käytettyä, mutta me taidettiin laskea, että 7 eri autoa siellä ainakin jo tänään on, eli
ei pitäisi olla mitään one makea tai ylivoimaisia autoja. Joo, mä laskin tuossa, kävin aika monessakin treenihuoneessa ja tosiaan 6-7 autoa ehkä voi sanoa, että bongasinkin. Mersua siellä oli ja Aston Martineitakin jopa näkyy, että Fordit loistaa poissaolollaan, eikä ollut vielä yhtään Seviäkään mukana. Joo, se voi olla, ja että... Nissaneitakaan muuten ei ollut yhtään tähän kisaan. Niin, Nissaneilla joo, niitä ei tosiaankaan ollut siellä yhtään, mutta nyt tulee taas toista teknistä ongelmaa tänne korvanappiin, joten pidetäänpä tässä kohtaa pieni breikki, palataan pian ääneen. Selvä, no niin. Pahoittelut tästä pienestä tauosta, hyvät katsojat. Ollaan täällä selostuskopissa jälleen paikan päällä. Niin, jäimme tosiaan sarjan sääntöjen läpi käyntiin, eli katsottiin tuo autovalikoima tuosta lävitse ja tosiaan rengas- ja polttoainesäännöt tässä vielä tapetilla. Eli rengaskuluma tässä sarjassa on 5 ja sprinttikilpailussa rengasvalikoima ei ole sen kummemmin rajoitettu. Sieltä voi tarvittaessa varikolta lisää softia käydä hakemassa tai mediumia ihan miten haluaa, mutta sitten pääkilpailussa meillä on käytössä tuo sama sääntö kuin aikaisemmin, eli vain yksi setti softia ja yksi setti mediumia ja sitten hardin määrää ei ole rajoitettu. Ja polttoainekuluma on 3, refueling speed 5, eli vähän vaihtelua tuohon edellisen sarjan 7, vähän hitaampi toisin sanoen, ja täydellä tankilla 100% lähdetään kilpailuihin. Ja säätämisessä on sitten tällainen lisäsääntö, että vain differentiaalia eli tasauspyörästöä sekä jarrutasapainoa saa säätää, mutta muuten on
muuten on sitten vakiosäädöt ja balance of performance päällä. Se on hyvin tollainen pieni, mutta tärkeä säätö tuo differentiaali, eli sillä voi hyvin paljon vaikuttaa siihen, että miten auto esimerkiksi mutkissa, ulostuloissa ja pitkissä mutkissa sitten käyttäytyy. Aliohjaavia autoja voi vähän helpottaa sen avulla ja myöskin sitten yliohjaavia voi muuttaa vähän aliohjaavammaksi tietyltä osin. Ja näihinkin löytyy kyllä ekspertit. Sitten sarjan tiimellyksessä tulee varmasti uusia esiin, ketkä osaa nämä asiat niin ihan selkärangasta asti, niin kyllä tulee jännä kisa niiltäkin osin. Kyllä. Tässä karsintatulokset. Kervinen, Leinonen, Puumalainen, Stolt ovat karsintojen 4 nopeinta ja myös Hyttinen ja Helenius mahtuvat vielä tuonne alle 1-20. Karhukorpi, Pihlajaniemi, Cheltman, Korelin top 10. Anttonen, Sami eli Max Outfin uusi kuljettaja Anttila siellä 12 karsinnassa, Pöyry ja Jussila sitten vielä täydentävät tämän ykkössplitin. Myös täysi kakkoshuone eli kakkosplitti tänään meiltä löytyy. Malinen, Raudasoja, Sakari oli tietysti tuolla toisessa ykköshuoneessa, menee tässä nyt jo vähän pasmat sekaisin pienemmästäkin. Itkonen, Lehkonen, Rantala siellä 6 joukossa, Torvinen, Saaristo, Löfman, Makkonen, Kallio, pieni pettymys häneltä vasta kakkoshuoneen tuolla loppupäässä. Hän on 25. karsinnoissa, Ketola, Leppänen, Uusukainen, Lehto ja Finerus. Siinä tuo kakkosplitti ja vielä kolmosplittiinkin saadaan muutama kuljettaja. Arnivirta, Vatanen, Kuuskonen, Salo, Mansikka, Luoma, Valtanen ja Kaarela, joka koki tuossa pienen yhteyden menetyksen. Ja sitten kun lähdetään katsomaan, että missä järjestyksessä sprinttikilpailuun lähdetään, niin se on tosiaan käänteinen karsinnan järjestys ja tästä otetaan esiin karsintojen käänteinen järjestys ykköshuoneessa. Eli Jussila starttaa paalupaikalta tähän sprinttikilpailuun, Pöyry hänen viereltään McLarenilla. Anttila, Anttonen toisesta rivistä, Korelin, Cheltman rivistä 3, BMW:llä ja Porschella. Neljännestä rivistä Pihlajaniemi ja Karhukorpi, BMW ja Lexus. Sitten seuraavasta rivistä Helenius, Hyttinen, tallitoverukset Mercedesellä. Stolt, Puumalainen, toisiksi viimeisestä rivistä Porsche ja Mercedes heillä. Ja sitten viimeisestä rivistä Leinonen ja Kervinen, BMW ja Porsche. Eli tässä tuo käänteinen lähtöjärjestys tähän ensimmäiseen kilpailuun. Ja tosiaan lentävällä lähdöllä lähdetään tähän liikkeelle. Ja se vähän helpottaa nyt Jussilan taakkaa, koska tuo Porsche ei oikein tahdo viivalta irrota. Siinä on niin pitkä tuo ykkösvaihde, mutta pääkilpailussa sitten myöskin Karhapää, joka lähtee pääkilpailuun paalulta, niin hänellä on sitten vähän tekemistä siinä toisella tavalla. Nouseeko mitään yllätyksiä tästä joukosta ykköshuoneen nimistä? No, yllätyksiä ehkä ei, tai ehkä joo, mutta mä haluaisin nostaa tuolta listalta ton Puumalaisen esille. Sitten siellä on tietysti Karhukorpi myöskin. Cheltman onnistui tänään tosi hienosti Tossilalta. Ja sitten löytyyhän sieltä uusi kuljettaja Final Bossilta Olli Anttila. Kyllä, DJ Olli A-nimellä. Nikillä tämä kuljettaja siis tunnetaan, Mercedesillä lähtee. Ja Mirkku Liisan eli Keijo Kallion kanssa muodostavat siis tiimin. Ja toisen tiimin Final Bossista muodostaa tämä Mercedes-kolmikko Puumalainen, Hyttinen, Helenius, jolla karsinat menivät aika mallikkaasti kaikki alle 1-20. Ja sulla oli Puumalaiselle semmoista, onko ennakkosuosikin viittaa vai henkilökohtaisen suosikin viittaa vai minkälaista viittaa? No en mä nyt oikein mitään viittaa sille, taikaviittaa tietenkin tarjoana akkarimaailmasta, mutta nyt kun mies on ollut pitkän aikaa poissa kisoista, sarjoista, niin se yllättäjän viittaa ehkä nyt sitten olisi se nimike, mitä mä antaisin Antonille. Kyllä. Vielä lyhyesti rata, Laguna Seca siis nimeltään. 3,5 kilometriä pituutta, mutkia 12. Korkkiruuvi mutka, totta kai se radan ikonisin paikka. Siinä mennään hyvin jyrkästi alamäkeen vasemmalle ja sitten vielä jyrkästi oikealle. Ja tuohon mutkaan täytyy ajolinja osua aivan täydellisesti. Ei niin vaarallinen paikka virtuaalimaailmassa kuin oikeassa maailmassa, mutta saa kyllä tarkkana olla. Siinä on nähty pyörähdyksiä hyvin paljon ja tällä radalla myös GTFR-kisoissa ollaan viihdytty jopa 15 kertaa. Ja edellinen kisa aika tarkalleen vuosi sitten Midship Master-sarjassa ja silloin voittoon ajoi Joonas Hyttinen. Ja sprinttikilpailu ajetaan sellaisella pituudella kuin 14 kierrosta. Se tekee reilut 50 kilometriä. Kierros
tosiaankin tuo noin 1.20, niin parikymmentä minuuttia ottaa tämä sprinttikilpailu aikaa. Ja sitten tuo pääkilpailu, joka alkaa sprintin jälkeen noin 5 minuutin tauon myötä, kestää 40 kerrosta, eli noin 2,5 kertaa tuo sprintin pituus, ja siinä pitäisi vajassa tunnissa sitten selvitä. Ja pian on kaikki radalla valmista. Siirrymme pian seuraamaan Amerikan GT3-festivaalin ensimmäistä osakilpailua täältä Laguna Secan radalta. Ja tosiaan lähtöjärjestys vielä kertauksena näkyy teille tässä ruudulla. Jussila Pöyry, Anttila Anttonen, Koreliin Cheltman, Pihlajaniemi, Karhu Korpi, Helenius Hyttinen, Stolt Puumalainen, Leinonen, Kervinen. Eli käänteisessä lähtöjärjestyksessä karsintoihin nähden. Ja tästä jaetaan pisteitä siinä missä pääkisastakin, mutta pääkisassa niitä jaetaan tuplamäärä, joten kaikki pisteet ovat arvokkaita ja oletus on totta kai sitten se, että nopeat kuljettajat ovat nopeita myös käänteisellä lähtöjärjestyksellä, eli ohituksia tullaan varmasti näkemään. Joo, varmasti tullaan, mutta missä kohtaa? Tämä rata on niin kapea, että siellä on vaikea ottaa niitä ohituksia ja ohituspaikkoja ehkä johonkin jarruihin tuon pääsuoran jälkeiseen neulan silmään, mutta täällä ollaan kuule valmiita. Täällä ollaan erittäin valmiita. Lentävä lähtö tosiaan siis kysymyksessä. Taitaa, jos se nyt ihan väärässä ole, niin ensimmäistä kertaa GTFR-sarjoissa kyllä, olla tällainen pelin lentävä lähtö. Eli tämä on tunnettu varmasti, tai tuttu kaikille, ketkä ovat daily-reissejä ajaneet. Autot starttaavat täältä viimeisen mutkan tienoilta ja lähtevät tuosta sitten jonomuodostelmassa. Ja tällainen rata, jossa on hyvin lyhyt lähtösuora, niin tämä on kyllä aika paha noille viimeisille autoille, koska kisa lähtee käyntiin nyt ja viimeiset autot ovat nyt vasta siellä mutkassa, joten nyt vasta mutkasta ulos. Kyllä, tässä saa kyllä käänteisen lähtöjärjestyksen kautta Jussila ja Pöyry tosi paljon hyötyä. Ensimmäisen mutkaan tulee letka sieltä, Pöyry ja Anttila siinä peräkkäin, Anttila ja Anttonen sieltä 3 ja 4, Korelin, Cheltman, Pihlajaniemi, ja eipä tässä juuri ohituksia tulla näkemään varmasti ihan hetkeen. Kun tällä lailla joo, pitkällä välillä tulee lähdetään. Aina sitten täältä viimeisellä paikalla Leinosta vastaan ajaa täällä ja heti olisi ollut tuossa paikkaa ampasta Leinosta ohittaa, mutta Leinonen peittää tosi hienosti täällä takana Kervisen ajoon. Kyllä, Janne Leinonen ehdottomasti yksi karsintojen onnistujista, Racing Team Finlanders, hänen tiiminsä, ja hän ajoi karsinnoissa toiseksi nopeimman ajan tuolla BMW:llä ja se on kyllä kunnioitettava suoritus. On. Siitä on. Iso hatunnosto. Osaa ehdottomasti. Ja täällä tullaan nyt ensimmäistä kertaa tänne korkkiruuvin mutkaan. Siinä Anttonen hakee tuossa jo ohitusta. Ja sieltä tulee. Kolmanneksi. Pikkusen on ja vielä hakemista. Samalle ovelle tulee Koreliini myöskin. Ja nyt on Anttilalla vaikeuksia. Hän on siis ensimmäistä kertaa mukana GTFR:n kisoissa. Ja oi, hänet pusketaan sinne hiekoille. Ja hän on kyllä nyt pahassa pulassa. Ja palaa radalle poikittain. Ja siinä on kolari. Hänen kylkeensä ajaa Helenius. Ja se on hirveä tragedia Final Boss-tiimille. Tallitoverukset törmäävät. On. Cheltmani siitä lähti oikeastaan aloittaa sitä tilannetta ja työnsi sieltä sitten Ollin sivuun niin sanotusti. Ja tässä siellä nyt sen on autot rikki. Ollin tietenkin ainakin on auto rikki tossa, mutta kun selailen tota listaa, ei kenellään muulla nyt. No joo, tossa tietenkin Heleniuksella on auto rikki. Ja Helenius peittää siinä nyt ahnaasti juuri Kervistä vastaan ja Kervinen tulee siinä samalla ohitse Leinosesta, eli siellä vähän elää nyt järjestys loppupäässä, ja nyt on kyllä Heleniuksella sitten aika paljon tekemistä tässä sprintissä, mutta täytyy nyt totta kai sanoa kaikkien puolesta, että onneksi se tapahtui tällä sprintissä eikä pääkilpailussa. Kyllä. Ja tuossa nyt ei ole mitään varaa, eikä ehkä järkeäkään tulla nyt korjaankaan autoa, nyt pitää vaan sitten kärsiä. Sieltä tulee Kervinen ohitse. Joo, hieno ohitus. Että kyllä sieltä vaan nopeasti niitä ohituspaikkoja haetaan. Stoltilla on kauhean tilanne myöskin päällä tuolla 9:llä siellä ja siitä Puumalainen ohitsi. Pikkuvirhe ja saman tien rankat. Anton Puumalainen tekee paluun vakuuttavan sellaisen radalle ja hän on siellä nyt jo noussut siellä 9. Ja Toni Stolt täällä kuskikamerassa myöskin kuvissa, hän lähtee hakemaan jälleen sitä ensimmäistä GTFR-mestaruuttaan tästä sarjasta. Hän pääsi niin lähelle viimeksi, että varmasti nälkä on kyllä. Kova. Kyllä. Ja testityötä on tehty, analyysejä on tehty, äärettömän määrä tunteja käytetty niin kuin tämän sarjan hakemiseen, koska noita autoja pitää testata ja paras auto pitää olla aina sinne radalle valittuna. Kyllä, Toni Stolthan on voittanut 2 edellistä GTFR:n virallista kilpailua Gran Turismossa, eli tuot Tsukuba 100-kierrosta meni tosiaankin Stoltin ja Leinosen väliseksi kamppailuksi, ja Stolt sen niminsä otti sieltä, ja
sitä edellinen oli tuo viimeinen osakilpailu Super GTFR-sarjasta, jonka myöskin Stolt nimiinsä otti, mutta se ei ihan mestaruuteen silti riittänyt. Sijat 12, 13, 14 taistellaan ihan tosissaan. Leinosella olisi menohaloja vaikka kuinka paljon EL-autolla. Ja edessä on Final Boss ja takana on Final Boss. Ja no ehkä nyt sitten päästään jo ohitse. Joo, ei se nyt Leinosellakaan helppoa ole. Eli siinä on nyt kaksi kaveria rikkinäisillä autoilla Leinosen takana. Ja siitä pitäisi nyt sitten ohitse päästä. Mutta ai että, kun siellä nyt Ali ohjaa nähtävästi Heleniuksen auto. Siinä on keula. Vai mikä osa onkaan sitten rikki tuosta Anttilan kanssa törmäyksestä? Nyt putoaa sinne viimeiselle sijalle. Kyllä. Siellä on keula ja sitten ripustusta oikealta puolelta. Näin siinä kolhittiin aika railakkaasti. Ja sitten tosiaan kokemattomana kuskina Anttilalta semmoinen radalle paluu, että siitä tulee kyllä sanomista. Ja nyt kärjessä myöskin täällä tapahtuu. Anttonen ottaa siitä kaksi sijoitusta peräti hyvin lyhyen ajan sisällä. Hieno. Ja Pöyry menettää sitten vastaavasti sijoituksia. Jussila johtaa edelleen, mutta Anttonen ja Korelin vääntävät tuohon ykkösmutkaan. Huikea actionia on kyllä saatu tähän ensimmäiseen kolmeen kierrokseen. Ja kyllä autoissa näyttää eroja selvästi olevan. Sieltä pystyy toisella autolla tulemaan niin paljon helpommin noihin jarruihin ohitse kuin toisilla. Helenius päättää sitten kuitenkin tulla korjaamaan autoonsa varikolle. Katsotaan nyt miten käy, mitä tässä nyt sitten tapahtuu. Kyllä. Ja yksi asia, mitä ei tuossa alkuun vielä oikein keritty käymään lävitse, on tuo renkaiden kuluma. Kuten todettiin, niin autojahan on 9 erilaista ja se totta kai tarkoittaa sitä, että hyvin erilaisia rengaskulumia on näissä autoissa. Ja tähän on nyt käytännössä nostettu kaksi vaihtoehtoista strategiaa, eli koko sprintti soft-renkaalla tai koko sprintti medium-renkaalla. Varikkokäyntiä voi totta kai harkita tuossa lopussa, mutta se ei kyllä missään nimessä ole se nopein taktiikka. Eli nyt osa autoista, kuten esimerkiksi McLaren, on tarinan huhujen mukaan kykenevä ajamaan tämän koko sprintin softilla, mutta läheskään kaikki autot eivät. Eli osalla on siellä medium-rengasta alla, ja olisiko nyt hyvä tilanne käydä sitten renkaat lävitse, että ketkä ovat lähteneet mediumilla? Aloitetaanko ihan kärjestä? Siellä on ainoa kuski mediumeilla on Anttila, joka taas pyörähtelee täällä samassa kohtaa. Nyt ei jotenkin oma versuutta ja oma ajotyyli ei sovi tuohon radan alueelle. Hän menee varikolle tuosta ja hän ajaa ainoana kuskina mediumrenkaan. Nyt on Anton Puumalainen sitten siinä tallitoveri Hyttisen takaluukussa kiinni takaspoilerin alla. Ja saas nähdä, miten veljekset ratkovat tämän tilanteen, kumpi sieltä nyt sitten saa edelle mennä. Totta kai 0 pistettä, kun on kaikilla vielä tässä vaiheessa, niin kilpaahan siellä ajetaan, mutta kyllä. Tallimääräyksiä. Ei minkäännäköistä sääntöä, ei varmasti ole. Ei vielä tässä vaiheessa oletettavasti ainakaan, ja heidän takanaan sitten Toni Stolt hyvin lähellä siinä kyttäilee, eli tiukka pakka on täällä 8-9-10 ja siitä oikeastaan taaksepäinkin vielä. Joo, ihan pienellä nostolla voisi Hyttinen tuosta päästää kyllä Puumalaisen ohitse. Puumalainen hakee nyt jo. Hyttinen peittää tietenkin puolustaa omaa positiota, mikä taas sitten hienosti täällä Stoltti hyötyy siitä. Tulee ihan lähelle tuossa kavereita, Final Bossilaisia, ja kissaleikki jatkuu. Kyllä, ja kärjessä myös pikaisesti äsken käytiin siellä 2-3-4 sijoilla. Siellä tapahtuu myös, ja samoin tapahtuu siinä tuota Hyttisen edessä. Siellä on käytännössä letka hyvin tiiviissä nipussa, mutta ei mitään suurempia kahnauksia ainakaan vielä toistaiseksi. Mutta veikkaanpa, että Korelin ja Anttonen ovat yksi sellainen kuuma taistelupari, jotka tässä vielä lähtevät tukkanuotta sille, kun kilpailu etenee. 6 kierrosta ihan tai varmasti. 5 kierrosta ajettu ja yli puolet vielä jäljellä. Ja mikäs onkaan kuljettajien softien rengaskuluman tilanne? Onko siellä huolestuttavia merkkejä nähtävissä? Ei ole kyllä huolestuttavaa, eikä tuossa nyt sitä etuakaan McLareneille ole kyllä nähtävissä, että aika lailla samoissa suurin piirtein mennään per kierros tuossa, mitä toi rengas tuota pikkuhiljaa kuluu alta pois, että aika lailla samoissa joka tapauksessa mennään. Varmasti ehkä auto on helpompi ajaa toi Mäkki kuin muut, mutta kyllä Anttonenkin vie Takke vie tuota autonsa kyllä tosi nätisti tuon radalla. Ja seurataan täällä korkkiruuvimutkaan tulevaa Hyttinen Puumalainen Stolt kolmikkoa. Stoltilla keskittynyt ilme ja totta kai se hopea ESM-pokaali siellä taustalla näkyy kuten tuttua. Tosiaan tässä peräkkäin ajavat Hyttinen, joka oli ESM-pronssimitalisti viime vuodelta. Puumalainen ei ollut ESMissä mukana ja Stolt siellä 10 puolesta. Hopea ja Puumalainen ja joutuu ajautumaan.
Ajautuuko varikolle? Ei, mutta resetoi. Auto resetoituu. Olipa aika huikea tilanne. Stolt jäi siinä ihmettelemään taustapeiliin, että mitäs ihmettä nyt oikein mahtoi tapahtua. Tuliko siinä kontaktia? Tuossa näkyy. Ei tullut kontaktia, mutta tuossa näkyy se ratakokemattomuus. Ja nyt sitten tämä oli vähän melkein olisin veikannutkin asian tähän suuntaan menevän, mutta nyt vaan sieltä kovalla nousulla jälleen vaan rytmistä kiinni. Nyt täytyy vaan lisää treeniä vaan kilsoja alle, niin sitten ei tollasiakaan pääse enää tapahtumaan ikinä. Ja samalla Karhukorpi, joka on siis TBR Trail Breaking Racersin uusin kiinnitys, ohittaa Jyrki Pöyryn, joka on selvästi nyt McLarenillaan hienoisissa vaikeuksissa. Mitä ikinä sitten hänelle onkaan siellä tapahtunut, niin ilme sen kertoo, että nyt ei ihan putkeen mene tällä hetkellä. Vauhti hiipuu ja sieltä hiipii myös Mikko Pihlajaniemi taustalta pikkuhiljaa ja puoli väliä kolkutellaan. Nyt pitäisi sitten ajaa pikkuhiljaa kovempaa tai niin kovaa ainakin kuin autosta lähtee. Joo, paljon on nyt vaan puskenut Karhukorpi menee tuolla omalla Lexuksella tuo radalla. Ihan selkeästi enemmän kuluttanut tuota oikeata reunaa renkaistaan, mitä muut tuossa radalla tällä hetkellä ajaa. Kyllä, Karhukorpea ei GTFR-sarjoissa muistaakseni olla aikaisemmin nähty, mutta ESM:issä hän kylläkin siellä teki aika vakuuttavaa tulosta ja hänen sijoituksensa oli muistini mukaan 4. Joten tosi kovasta kaverista on kyllä kysymys. Ja hän on tänään mukana täällä siis TBR:n riveissä, kuten Liverykin sen kertoo, ja alla on Lexus. Ja kärjessä alkaa muuten olla aika tiukka tilanne nyt, jos mennään sinne. Jussila on ajettu kiinni ja Anttonen haluaisi kovasti tuo kärkipaikan itselleen. Joo, pikkuhiljaa, mutta ei tässä nyt vielä ole hätä. Hätä ihan varmaan sitä miettii Anttonen itsekin tuossa, että missä kohtaa sitä ratkaisua tehtäisiin ja Porschesta ohitse omalla McLarenillaan. Saattaa olla, että on väärässä, mutta ei ihan vielä varmaan ole hetki. Paitsi että samalla menee pikkusen leveäksi, tai ainakin näyttää siltä, että Jussila vähän ajautuu siinä tuonne kantarille. Ja nyt on kyllä karmea vauhtiero, mutta jättäytyy. Väärässä paikassa. Tuossa ei kyllä vauhtiero oikeastaan auta, koska siihen on pakko jarruttaa ja ei siihen ihan oikein rinnalle pysty tulemaan. Ja takana tulevat tykkää. Korelin Cheltman ovat siinä STS-tiimiläiset aivan tuntumassa niin sanotusti. Mikä hienointa, siinä on kolme erilaista automerkkiä sitten. Ensimmäinen, toinen ja kolmas tuossa radalla, niin se on kyllä mua tyydyttää tosi paljon. Siinä on jälleen tehty oikeita ratkaisuja tuolta suunnittelupuolelta. Kyllä, ehdottomasti. Ja tämä on erittäin hieno nähdä, että kyseessä ei ole one make-kilpailu, vaikka näinkin monta autoa on tarjolla. Ja mitä tekee Anttonen nyt? Jarruttaa selvästi myöhemmin ja lähtee hakemaan linjaa tuolta. Joo, menettää paikkaa. Bemarina tulee Correliini, ei pysty vielä ratkaisemaan. Täytyy muistaa, että Anttonen on aikaisemmissakin sarjoissa ajanut tuon ykkösmutkan hyvin eri tavalla. Hän ottaa sen vähän niin kuin yhdellä pitkällä linjalla sieltä, eikä lähde menemään tuota niin sisäreunaa kuin kaikki muut. Ja siitä saa paljon paremman exitin, kun ajautuu siinä pikkusen tuonne syvemmälle. Ja se taitaa hämätä takana tulevaa. Correlini ei sitä tiennyt ja se ajatteli heti tossa, että aivan varmasti. Nyt on paikka ampua, mutta ei. Nyt jäi saman tien jättäytyä tuonne vähän reilu puolen sekunnin päähän. Kyllä. Ja mennään järjestys tästä vielä kuvassa nopeasti lävitse. Kervinen, Puumalainen, Helenius, Anttila täällä häntä päässä tämä järjestys. Ja sitten takaisin kärkeen, jossa tapahtuu. Nimittäin lähelle tullaan korkkiruuviin jälleen kerran. Ja nyt on sitten ongelmissa Jussila. Ja rinnalle tulee Anttonen ja se on ohitus. Se on hyvin todennäköisesti ohitus tähän pitkään vasuriin. Hienosti Sakke rankoon. Sakke on liekeissä, tosiaan hallitseva mestari. Kaksi mestaruutta putkeen. Ensin tuolta Porsche-tiimisarjasta velipoika Samin kanssa ja sitten vielä tuosta Super GTFR-sarjasta heti perään. Ja tuleeko tästä sitten kolmas putkeen, saa nähdä. Mutta ainakin tässä sprintissä ainakin hän on hyvissä asetelmissa, mutta sieltä pyrkii sitten Porsche löytämään Porsche mentävää reikää, mutta löytääkö. Ja katsokaa tuota Anttosen ajolinjaa sinne tosi syvälle ja sieltä vauhtia. Ihan eriävä. Saa hyvän exitin tuolta ja ulostulo. Vauhtia lisää tuonne seuraavaan mutkaan. Hyvin täällä pysyy kumminkin siinä Jussilankin perässä. Kyllä. Tietää metkut tuossa jo, mutta Correlinissa se oli vähän yllätys. Edelleenkin pitäytyy tuolla hieman kauempana ja Zeltmani siinä Correlinistakin puolisen sekuntia. Ja mites on renkaiden? Leikkiin tulee hei Karhukorpi. Lexuksellaan. Kyllä, ei ole kaukana. Siinä on käytännössä nyt 5 autoa ihan täydellisessä nipussa. Ja jos yksi tekee virheen, niin silloin kaikki tulee ohitse. Ihan totta.
olin kysymässä... Samateisten pöyry. Niin, anna tulla. Niin, nyt kun 10 kerrosta on ajettu, niin miten rengastilanne, näyttäytyykö se nyt jo sitten pikkuhiljaa keskimoottoriautojen eduksi vai ollaanko vieläkin tasapäin? Miltä siellä näyttää statistiikka? No, se on just näin niin kuin sanot. Kyllä Anttosen auto tykkää nyt sitten tästä pidemmälle stintille menosta ja Jussilalla alkaa olla aika loppu. Korreliinin Pemarissa vielä enemmän toi oikea laitamus tuossa auton renkaista. Selmanilla samoja ongelmia Porschen kanssa. Ongelmia on varmasti luvassa monille tuon rengaskuluman kanssa pikkuhiljaa. Myös polttoaineen kulutuksesta meillä on pientä grafiikkaa täällä olemassa. Se ei niinkään ehkä tässä sprinttikilpailussa ole vielä relevanttia, mutta jos tästä nyt katsotaan, että mikä auto siellä parasta polttoainekulumaa nauttii, eli pienintä kulumaa, niin se on totta kai mikäs muukaan kuin McLaren ainakin eräiden testien perusteella, ja sitten Mercedes ja Porsche löytyisivät tuolta ihan toisesta ääripäästä. Mutta täytyy muistaa, että kaikilla kuljettajillahan on ihan yhtäläinen mahdollisuus shortshiftailla ja tehdä kaikkensa, että se polttoaine ei sieltä niinkään kuluisi. Mutta renkaiden kanssa se on sitten vähän toinen tarina, kun täysiä pitäisi kuitenkin pyrkiä ajamaan. Ja Karhu Korpi on lähellä, todella lähellä John Cheltmania tällä hetkellä. Kyllä, ja siellä se puoli tankkiin suurin piirtein on ajettu, kun kierrokselle 12 lähdetään. Ja nyt on kyllä Anttonen päässyt karkuun ihan tässä kierroksen aikana. 1,5 sekunnin karku teillä ja kyllä McLareni toimii. Se on selkeästi ollut hyvä valinta tälle radalle ja saa nähdä, miten pystyy sitten pääkilpailussa hyödyntämään tuon auton vahvuudet. Lähtöruutuhan on siellä häntä päässä toki, eli täytyy muistaa, että tähän sprinttiin lähdettiin nyt vähän nurinkurisessa järjestyksessä ja ne karsintojen nopeimmat hotlap-pääjät ovat siellä kaukana joukon perällä ja sieltä ei ihan niin vaan nousta enää tässä vaiheessa. Ei ole sitten kuitenkaan noustu. Se muakin tässä nyt vähän ihmetyttää. Toki Leinonen, joka tuossa hotlappasi tosi hienosti itsensä, jäi ja samalla täällä perässä tapahtuu pöyry, nostaa itsensä kuudenneksi, Pihlajaniemi ajautuu ulos tuolta radalta. Samalla siinä sitten tätä, täälläkin on semmoinen viiden nippu, Leinonen viimeisenä tuossa kympi, niin sanotusti kympin sakissa. Kyllä, sitä tässä juurikin seurailtiin ja hiekka siellä pöllyä ja täytyy sanoa, että allekirjoittaneella on tästä radasta sen verran kokemusta, että se hyvinkin marginaalinen lipsahdus tuonne hiekan puolelle ulommilla renkailla, niin se riittää siihen, että kisa menee pilalle ja myöskin tulee paha mieli, eli ei kannata. Ja varsinkin tässä Gran Turismo 7, niin tämä on niin hienosti mallinnettu jo, että se pysyy tosi kauan se hiekka siellä renkaassa. Kyllä, se on just näin. Puumalainen ajovirheensä myötä siellä 12, Helenius Anttila. Törmäilyjen takia vielä kauempana, mutta Anttonen näyttäisi kyllä hyvin nautiskelevan tuosta olostaan tuolla ykköspaikalla. Jussilalla on vähän puolustamista, koska sieltä tulee hyvin nälkäinen BMW-kuljettaja, Porsche-kuljettaja ja Lexus-kuljettaja. Ja nyt muuten Cheltman tulee siihen Korelinin rinnalle ja nähdäänkö ohitus? Ihan huikea ulostulo ja nyt on sisälinjalla tuolla. Ilman muuta nähdään ohitus tuonne neulan silmään ja kyllä on tarkkaan nyt laskettu noille rengaskulmat. Mutta katso, Lexus tulee sisäpuolelle, tunkeeko ohitse sieltä. Nyt tekee kyllä sellaisen liikkeen, Tomi Karhukorpi, että hattu pois. Mutta riittääkö? On siinä ulkopuolella. Ja vielä rinnakkain, pikkusen nojaillaan. Ja sitten ajautuu hiekalle, ai että, nyt on actionia ja sellaista huonolaista actionia. Siinä tapahtui paljon, Karhukorpi nousee 2 sijoitusta Koreliin, pitää paikkansa Cheltmania vastaan ja katso mikä jono sieltä tulee takaa. Tässä voi tapahtua ihan mitä tahansa vielä. Kyllä, siinä on pöyry, Pihlajaniemi, Stolt. Ja sitten vielä Leinonenkin tuossa letkassa mukana. Kervinenkin tulee tällä 11. Ja mitä ne kuskit on? 1,5 sekunnin päästä toisistaan suurin piirtein, ei sitäkään. Kyllä, pöyry, Pihlajaniemi. Sieltä. Ja katso mikä divebombi! Ei ollut divebombi, mutta oli kyllä huikea optimistinen jarrutus ja ohitusyritys Mikko Pihlajaniemeltä. Ihme kun ei tullut kontaktia, sanotaan näin. Kyllä, ja vähän kyllä saattoi pöyry säikähtää tuossa. Uskomaton no liike. Ja nyt on ruuhkaa nimittäin. Oli ihan täydellinen. Pöyry on nyt helisemässä Stoltin kanssa. Ja tämä ei enää muistuta kilvan ajoa. Tämä on, hyvät naiset ja herrat, maanantai 4 ruuhka länsiväylällä. Siis katsokaa tuota autojen määrää tuolla viimeisessä mutkassa, kun taistellaan sijasta 5-6-7. Anttonen ajaa siellä karkuun omia teitä, mutta viimeiselle kierrokselle lähdetään kyllä sellaisista asetelmista, että oksat pois. Ja vielä tullaan. Saadaanko tullaan ohituksia? Stolt tulee ohi pöyrystä. Pöyry ajautuu ulos.
Ja... siinä on Leinonen heti tuossa vieressä, siinä on Hyttinen Leinosen vieressä. Sitten tulee vielä Kervinen tähän soppaan mukaan. Ja Hyttinen, Leinonen, Kervinen pitävät siellä nyt ihan tappituntumalla niin sanotusti, jos tällaista termiä nyt saa käyttää tässä, niin... Ja nyt on Karhukorpi kakkoseksi samalla tonne mutkaan, äkkiä kuvaa. Kyllä, Karhukorpi tekee kyllä huikeaa ohitusta. Lexus on kyllä nyt tosiaan toiminut tässä. Karhukorpi on löytänyt jotain, mitä muut ei. Lähtenyt tähän kilpailuun ennakkoluulottomasti. Joo, Porsche oikealta laidalta ihan loppu. Kyllä, Jussila joutuu antautumaan. Koreliin, Cheltman tulevat täältä, mutta kilpailun voittaja, siitä ei ole epäselvyyttä. Se on Sakari Anttonen. Mennään kuitenkin tänne korkkiruuviin, jossa tullaan sellaista Porsche-junaa tai mitä junaa nyt ikinä sitten tullaankaan. Saksalaisten autojen junaa nyt ainakin. Siinä on BMW, Porsche, Mercedes, BMW ja niin edelleen. Vaihtuuko järjestys vielä? Kärissä se ei ainakaan vaihdu. Anttonen voittaa hyvin ylivoimaisesti. Huikea ajo. Ja sitten... varmasti tyytyväinen. Karhukorpi toinen. Tää on kova. Ja sieltä tulee järjestyksessä... Pihlajaniemi pitää paikan, Stolt, ja sieltä tullaan kyllä niin pienillä eroilla maaliin, että aivan mahdotonta siinä oli nyt enää tuota järjestystä edes luetellakaan. Mutta tästä se vielä kertauksena luetellaan lävitse. Anttonen, Karhukorpi, Jussila, Koreliin, Cheltman, Pihlajaniemi, Stolt, Hyttinen, Leinonen, Kervinen. Siinä on 10 kärki, Pöyry, Puumalainen, Helenius ja Anttila. Ja tässäpä oli tällainen pieni sprinttikilpailu teille, hyvät katsojat. Mitä onkaan luvassa pääkilpailussa? Oli kyllä hektinen sprintti, herran jestas sentään. Kyllä, ja ilokseni voin todeta, että tästä sarjasta taitaa tulla aika jännittävä, jos näin lievää ilmaisua käytetään. Kyllä nämä sprintit tuo niinku semmosen suolan tähän touhuun. Mullakin niinku rintaa jo pistää ja sydän hakkaa vanhalla äijällä. Aivan huikea kilpailu. Kyllä. Pienen pieni tauko meillä tässä kohtaa on, mutta ennen kuin lähdetään tauolle, niin katsotaan vielä tuo lähtöjärjestys, missä siihen pääkilpailuun lähdetään. Eli tosiaan äsken lähdettiin käänteisessä järjestyksessä ja nyt lähdetään siinä oikeassa järjestyksessä. Eli nopeimmat karsintojen kuljettajat laitetaan sinne keulille ja vanhat synnit annetaan anteeksi, vanhat virheet. Mitä äsken tapahtui, niin niillä ei ole enää merkitystä. Eli pääkilpailun lähtöjärjestys. Johannes Kervinen, Janne Leinonen. Eli Porschella lähtee Kervinen sieltä ykkösruudusta liikkeelle ja BMW:llä Leinonen siinä vierellä. Ja sellaista tosiaan olen kuullut, että Porschella on melkein mahdotonta puolustaa tuota ykköspaikkaa startissa. Eli arvioisin, että Leinonen tulee yrittämään ohitusta aika hanakkaasti. Samoin Puumalainen, joka on siinä hänen takanaan Mercedeksellä siellä 3 ja Stolt paikalla 4 myöskin Porschellaan, tulee olemaan vähän vaikeuksissa. Joonas Hyttinen, Juuso Helenius, Mercedes kaksikko kolmannesta rivistä. Karhukorpi, joka teki ilmiömäiset nousut tuossa äskeisessä sprintissä, lähtee paikalta 7 ja Pihlajaniemi paikalta 8. Ja sitten tuosta seuraavasta kuvasta Cheltman Koreliin. Kaksikkohan tuossa taisteli hyvin pitkälti koko sprintin ajan ja he lähtevät nyt täältä puolen välin alapuolelta. Sprintin voittaja Anttonen vasta 11 ruudusta, eli vähän saa töitä tehdä, että tuolta samanlaisen pystyy tekemään. Anttila varmasti nauttii siitä, että tilanne resetoituu, ja nyt ollaan sitten tarkempia tässä toisessa startissa. Hänellä alla on Mercedes, Pöyry ja Jussila sieltä viimeisestä rivistä. Pöyryn sprintti ei mennyt ihan putkeen, ja Jussilakin siinä lopussa joutui antautumaan, mutta nyt on sitten uuden yrityksen paikka, ja näistä lähtökohdista ihan muutaman minuutin kuluttua startataan, ja eiköhän me huikat vettä oteta tässä kohtaa ja kohta päästään taas huutamaan, joten... Otetaan pieni nestetäydennys ja palataan hetken kuluttua taas asiaan. Se on juuri näin.
Ja tervetuloa takaisin, hyvät katsojat. Nyt on saatu täällä selostuskopissakin sykkeet laskemaan ja huikkaa vähän otettua, että jaksetaan huutaa sitten tuo seuraava vajaa tunti, joka tuo pääkilpailu kestää. Nyt kun vähän ollaan saatu koottua tässä ajatuksia, niin me taidetaan olla yhtä mieltä nyt siitä, että tässä on käsillä yksi hienoimmista sarjoista, mitä meillä on pitkään aikaan ollut. Ja sprintit erityisesti, no pääkilpailuita ei ole vielä nähty yhtään, mutta jos kaikki sprintit on tällaisia, niin kyllähän kaikki haluaa tänne kohta ajamaan vähintäänkin. On, on. Kyllähän tämä niinku ratasuunnittelulle menee niinku pisteitä niin paljon tässä kohtaa, että äykkä antaa täältä kyllä enemmän kuin on varpaissa sormia. Ihan huikeeta. Huikeeta, se on tällainen lievä ilmaus, mitä voidaan tässä kohtaa käyttää. Aika kuumana käy myös meidän live-chatti, pitäkää siellä keskustelua. Joo. Yllä, siellä on varmasti halukkaita ja innokkaita kommentoijia ja myöskin vastailijoita, jos joku kysymys tulee, mihin me ei keritä täällä vastata, niin otetaan sitten pienellä viiveellä siitä kiinni. Siellä kysytään, kuinka pitkä kisa on minuuteissa noin, niin siitä pitäisi tulla noin 55 minuuttia pääkilpailusta, eli vajaan tunnin koitos on kysymyksessä. Ja nyt sitten mukaan astuu totta kai rengasstrategia, eli siellä on yksi softi, yksi mediumi ja riittävä määrä, eli loputon määrä hardia tarjolla. Ja kuten tuossa äsken nähtiin, niin se softi kestää ehkä nippanappa sen 14 kierrosta ja pidemmälle, jos meinaa ajaa, niin suurin piirtein. Sitten kovimmat pystyy ajamaan, varmaan tuo McLaren BMW-osasto ehkä helpoiten, mutta niin kuin nähtiin, niin Porsche alkoi sitten hyytyä vähän siinä lopussa. Kyllä, nyt nähdään sitten mitä tuo tullessaan, koska Kervinen on siellä kurvissa, karvahattu korvissa edelleen, vaikka tässä kevättä jo pikkuhiljaa hivotaan, mutta varmaan niin pohjoisessa on lunta niin paljon, ettei enää vielä kuitenkaan taivu, niin sanotusti. Joo, me tuossa puhuttiinkin, että kyllä täällä Etelä-Suomessakin sitä lunta riittää. Kyllä täälläkin karvahattu olisi tarpeen, mutta vitsit sikseen. Pidetään tämä pääkilpailun rengassääntö nyt erityisesti mielessä. Yksi softi, yksi mediumi ja yksi hardi. Ja nyt se, että millä renkaalla kuskit lähtee liikkeelle, niin se meitä kiinnostaa. Ja otetaan siitä kiinni heti, kun tuo kilpailu alkaa ja vähän tilanne siitä kyllä tasoittuu. Kyllä. Kervinen, Leinonen kaksikko lähtee liikkeelle rivistä numero 1. Ja heidän takanaan, kuten aikaisemmin tuossa jo katsottiin, Puumalainen ja Stolt, Hyttinen ja Helenius. Ja nyt on kaikki valmista ja nyt hypätään radalle pääkilpailun merkeissä. Vähän on utunen sää, mutta ei kai tää tästä miksikään muutu. Mitäs veikkaat? No sadetta ei ole mallinnettu tänne Laguna Secaan eikä vissiin koko Amerikan mantereelle, että sinällään ei mitään hämminkiä. Toki tuo niin sanottu ambient lämpötila, ilman lämpötila, voi tuosta vielä joksikin muuttua ja se voi sitten vähän helpottaa kuljettajia, jos viileämpi on, mutta sieltä lähtee kilpailu liikkeelle ja Porsche jää kuitenkin jäätelineisiin ja Puumalainen kiittää ja kuittaa ja se on sitten kyllä, kaksi kyllä, sijoitusta yhdeltä istumalta. Kyllä. Ja sieltä myös toinen Mercedes, eli Hyttinen näyttäisi tulevan hyvin aika tulla. Hyvin. Stolt on siellä sisäpuolella. Hyvin tulla. Ei draamaa. Ja Leinoselle aika harmillinen startti, putoaa kolme sijoitusta. Tai kaksi ehkä, tai ehkä kolme. Se vähän riippuu, miten tässä käy nyt sitten Stoltin kanssa. Leinonen viidentenä. Muutama sijoitus tulee sinne takkiin. Helenius, Pihlajaniemi, Karhukorpi, Korelin, Anttonen on tuo 10 kärki ja näillä mennään. Puumalainen tekee kyllä hienon startin ja se oli yksinomaan tuon auton ansiota. Mercedes lähtee hienosti viivalta. Kyllä. Siinä on vääntöä tuolta alhaalta heti ja se nähtiin nyt, mihinkä siinä pystytään. Samoin sitten totta kai siinä on heti Kervinenkin mukana, että ei se nyt niin kauheasti jäänyt tuossa kumminkaan. Joo, se oli mielenkiintoista, että Kervinen sitten kuitenkin sai tuon kakkosruudun pidettyä. Ei ollut ihan helppo paikka, mutta niin siinä kuitenkin käy ja pysyy aika hyvin siinä Puumalaisen matkassa mukana. Stolttiin on sitten pitkä matka, Stolt muuten nousee Hyttisen edelle sinne ja joo. Näin on kohta ensimmäinen kierros ajettu. Stoltilla on traction controlli tuolla päällä, Kervisellä ja Puumalaisella sitä ei tuossa lähdössä ollut. Onko siinäkin yksi sitten juttu, joka pitää huomioida? Mahdollisesti. Se on varmasti autokohtaista. Samalla Anttonen ohittaa Koreliini ja näin on ensimmäinen kierros ajettu. Ja nyt olisi aika käydä rengasvalinnat lävitse. Eli millä? Joo, käydään vaan. Milläpä kuljettajat ajelevat? Eli varmasti yksi syy, mistä toi Puumalainen ampui tuolta, hän ajaa softeilla. Medium-renkaalla lähti Kervinen, Tolt, Ardella Hyttinen tuonne neljänneksi tällä hetkellä. Ja mediumeilla sitten Leinonen tuolla radalla, Ardella Helenius.
Karhukorpi Pihlainiemeläisten jälleen medium-rengasta alla. Anttosella mediumia, Hardit Korreliinilla, Hardit Zeltmannilla. Ja sieltä sitten Anttila otti Hardit omaa Mersuunsa. Pöyry McLarenilla medium-renkailla. Ja sitten Hardeilla Jussilla tuolla 14 sieltä. Eli aika moni otti Hardit tähän alkuun ja se on ihan mielenkiintoinen taktiikka totta kai. Softi varmasti sitten otetaan sinne loppuun, kun auto on mahdollisimman kevyt. Ja voitaisiin vähän vilkaista, että minkälaisia kulutuksia tälle radalle nyt sitten on veikkailtu. Pieni typo on päässyt livahtamaan tuonne, niin tehdäänpä sinne oikaisu, niin ei tarvitse ihmetellä. Eli noin. Tosiaan polttoaine kestäisi suurin piirtein 20-25 kierrosta vähän autosta riippuen. Softeilla mennään se noin 15 kierrosta, samalla Leinonen ohittaa Hyttisen, joka siis oli Hardella liikkeellä, vai ohittaako sittenkään? Aikamoinen tulppa alkaa tulla tähän nelospaikan kohdalle, nimittäin nyt sieltä Hyttisen ohi tullaan puolelta ja toiselta. Molemmat Mervit ovat siis... Final Boss, sillä sitä ahdistaa kyllä ihan tosissaan Leinosta. Ja siinä on nyt kaksi Finlanders-autoa ja heidän välissään kaksi Final Boss-autoa. Sieltä mennään, parempi ulostulo. Leinonen hakee tuommoista antosmaista ulostuloa tuolta mutkasta. Kyllä. Ja... onnistuukin siinä itse asiassa. Ja Hardeilla tosiaan Mercedes-kuljettajat nyt tuossa välissä pyristelevät ja mediumeilla kaiketin nuo BMW:t siinä heidän ympärillään, joten BMW-kuljettajilla on pieni ennakko suosikin asetelma nyt totta kai tässä menossa. Ja kaikki... Juu, näinpä. Nyt pitäisi sieltä ehdottomasti Pihlajaniemen sekä Anttosen ja muiden päästä Mercedeksistä ohitse ja totta kai sitten vastaavasti kaikki sijat ja kierrokset, mitä Mercedes-kuljettajat pystyvät Hardeilla siinä puolustamaan, niin on heille kotiin päin. Ja nyt alkaa tapahtumaan tänne korkkiruuviin. Helenius puskee sieltä nyt sitten aika pitkälti ohitse kaikista. Ja Pihlajaniemi tulee lujaa. Sieltä tulee Anttonenkin lujaa. Kyllä, Anttosella on nyt hirveä kyyti siellä päällä. Ja sanan merkityksessä hirveän hyvä kyyti. Ja hän nousee aika monta sijoitusta nousee kyllä yhden kierroksen aikana. Kyllä tuo McLaren on nyt sellainen valinta, että ihmettelen, minne sitä sitten jemmailee kaikki muut, kun vain yksi tai kaksi kuljettajaa sitä täällä meillä käyttää. Pihlajaniemelle paha jarruvirhe. Törmää ehkä siinä Hyttiseen. Ei autot kuitenkaan rikki. Hyttinen putoo kymmenenneksi asti. Oho, nyt on kyllä vaikeaa sitten Hyttisellä. Toki Hardrenkaat, niin kuin sanottu, niin hän antaa siinä aika paljon tasoitusta sen puolesta. Ja nyt siellä on sitten Pöyryä ja Anttilaa ja muitakin pikkuhiljaa alkaa tulla lähelle. Karhukorpi nostaa osakkeitaan, siirtyy seitsemänneksi tuolla taaempana. Mitäs tapahtuu kärjessä? Varmaan kärjessä pysytään aika samanlaisissa asetelmissa ja samalla hiekka vähän siellä meinaa pöllytä Karhukorven renkaiden alla, mutta se ei kuitenkaan vielä ketään haittaa. Ja nyt on Anttonen sitten Heleniuksen kimpussa. Tulee Anttonen taas ohitse. Anttonen on kyllä kuuma kuljettaja tällä hetkellä, ei siitä mihinkään pääse. Melkeinpä sieltä renkailla pahtaa menee. Melkeinpä puoli gridiä sieltä jo ohitettu kahden, kolmen kierroksen aikana. Ja jos tästä pystyy tuplavoiton nappaamaan, niin ei voi kuin hattua nostaa, mutta siihen on vielä pitkä matka. Joo, ihan oikee. No sinne on tosi pitkä matka vielä. Puumalainen teki tuossa tietoisen riskin ja lähti viipottaa softeilla heti tuonne kärkeen ja karkuun. Nyt pitää ajaa tosi lujaa, että sitä hyötyy sitten siellä ensimmäisellä varikkokäynnillä. Ja Kervinen lähtee sitten vähän tuollaisella konservatiivisemmällä taktiikalla, eli medium-renkailla. Ja pitää hyvin vauhtia yllä. Ei ole niin kuin sillä lailla kauheasti 4 sekuntia jäänyt puumalaisesta. Ehkä niin pitääkin. Toltti on siinä 3 sekunnin päässä sitten omilla mediumrenkaillaan. Kyllä. Siis Stolttiin verrattuna Kervisellä on kyllä tosi kova kyyti tällä hetkellä. On. Ja jos nyt tätä puumalaisen taktiikkaa mietitään, niin täällä nyt on muutama mahdollinen taktiikka taas otettu ylös. Eli todennäköisesti puumalaisella voisi olla tuo soft, medium, hard strategia, eli softilla alkuun 12 on ehkä tällainen varovainen arvio, voi mennä pidempäänkin, mutta tietysti medium on sitten hyvin, hyvin helposti nopeampi rengas jo tuossa 12 kierroksen kohdalla. Sitten mennään mediumilla aika pitkälle, 18 parikymmentä kierrosta ja loppu sitten hardilla, eli jotkut kuljettajat saattavat tehdä tämän kyseisen strategian sitten päinvastoin, eli hardilla lyhyt stintti alkuun, mediumia siihen väliin ja softia loppuun, ja sitten tuollainen McLaren-taktiikka voisi olla mediumilla. Korreliini 8. Tulee kuin tykin suusta tuolta Pihlajaniemestä ohitse. Korkkiruuvissa just nyt. Ja Pihlajaniemi on muuten vaikeuksissa lähtöruutunsa nähden. Häntä on nyt ohitettu siinä monta kertaa, ja lisää on tulossa, nimittäin Hyttinen. Joo, Hyttinen. Vaikealta näyttää.
ja pöyry totta kai siinä. Pöyry ahdistaa, joo, pöyry ahdistaa omalla mäkillään. Hyttinen meinasi tulla sieltä ja molemmista ohitte äsken. Nyt tulee pöyrystä. Niin, olin sanomassa tuosta niin sanotusta McLaren taktiikasta, että siellä voisi olla mahdollinen taktiikka, että mediumilla tankki tyhjäksi ja sitten softilla mahdollisimman pitkä stintti, mitä renkaat nyt sitten kestävät ennen kuin muuttuvat punaisiksi. Eli joku 16 kierrosta voisi olla sellainen aika realistinen arvio. Joo, eli kun tämä rata syö softeja, niin pirusti tuota oikeaa reunaa puumalaisella on vielä. Ja ainakin se 6-7 kierrosta aikaa ajaa niin kovaa kuin pääsi. Ja ratakarttaa kun katsotaan, niin ajaa kovaa, mutta myös kaksi Porschea, eli keijän taso äärimmäisen kovaa, ei mitään niin kuin siitä pois. Ja se on totta kai merkittävä osa, ei pelkästään ne renkaat vaikuta, vaan totta kai se kuljettaja, joka niitä renkaita siellä ohjaa. Ovat aika hyvässä vauhdissa ja myös neljännellä sijalla oleva Leinonen on tällä hetkellä päässyt aika pitkälti sinne karkuun. Hänkin oli sitten karsintojen kakkonen, eli täytyy muistaa se. Ja Anttosella erittäin hyvä kyyti myöskin siellä totta kai päällä. Mutta sitten tämä loppujoukko, joo, jossa on mediumia ja hardia sekaisin monen tasoista kuljettajaa, niin täällä ollaan sitten ihan todella tiukassa sumpussa ihan sekunnin välein suurin piirtein tullaan. Ja Pöyry, Anttila, Jussila, Cheldman on täällä sitten joukon viimeiset kuljettajat. Joo, että tossa nyt Pihlajaniemi antaa hyvää painetta Korreliinille 8.–9. paikalla molemmilla bemarit alla, että siinä otetaan miehestä nyt vaan mittaa. No, Korreliina hard renkaat alla. Ja sieltä Pihlajaniemi pyrkii tulemaan ohitse ja kyllähän sieltä helposti tuleekin. Parempi pito sivulla, niin se oli aika helppo ohitus. Kyllä. Rillit huurussa on Mikko Pihlajaniemen edustaman tiimin nimi. Racing Team Finlanders on totta kai tuo yläjoukkue tiimi, jota hän edustaa. Mutta tällainen hassun hauska nimi on sitten keksitty tälle heidän tiimille. Joo, olisiko hieman sellaista nörttiverta sitten sillä tiimillä? En tiedä. Rillit oli, no enpä sano, mutta oli päässä ainakin. No niin, niin. Meinasin tuohon kuvaan viitata, mutta menee, no niin. No mulla tuli heti se jenkkisarja mieleen. Kyllä, siihen se varmasti viittaakin, mutta no niin, mutta ennen kuin lähtee nyt käsistä jutut, lähellä. Niin no niin, eli Hyttinen löytyy täältä kymppipaikalta, hypätään sinne, ja Hyttinen on Koreliinin kimpussa nyt siinä, ja molemmilla hardirenkaat, ja tämä klassinen saksalainen kaksintaistelu Mercedes vastaan BMW on nyt radalla käynnissä. Ja ensimmäinen varikkostoppi nähdään kierrokselta 7. Tomi Karhukorpi niin, sisään. Karhukorpi, joo. Cheltmani tulee samoin. Hardit pois alta. 7 kierrosta ajettiin hardeilla ja se tarkoittaa, että 33 jää sitten kaikille muille renkaille. Ja se on varmasti mahdollisimman pitkä medium stintti tähän ja loppu sitten softeilla. Kuinka kauan niillä sitten pääseekään. Puumalainen ainakin näyttää hyvin pääsevän täällä vielä softeilla. 5 sekuntia, joo, ei vielä pari, 6 sekuntia. 3 kierrokseen ainakaan tullakaan. Harikko käynti. Kervinen paikalla 2, Stolt paikalla 3, ei mitään muutoksia täällä. Leinonen myös ajanut tosi hyvin eroa sinne Anttoseen ja Anttonen puolestaan tykittää täällä niin kovaa kuin pystyy. Ja Heleniuskin on päässyt irti hardirenkailla Pihlajaniemeä vastaan. Joo, tuossa nyt semmoinen tuli mieleen, että mahtaako Kervinen ottaa nyt hardit tuohon välille ja jättää sitten softit sinne alle viimeiselle stintille. Mites veikkaat? No se voisi olla kyllä sellainen aika tota niin, TBR-mainen taktiikka. Voisin jopa veikata, että olet ihan oikeassa tässä. Kyllä, mäkin veikkasin näin. Rupesin sitä miettimään, että varmaan tuohon nyt otetaan se hardilla se muutama kierros. Ja sitten tullaan iso kovaa niin sanotusti sieltä ne viimeisen kierrokset. Koreliin tulee siitä Pöyryn edestä varikolle ja nyt on Pöyryllä tyhjä baana. 3 sekuntia on Mikko Pihlajaniemen hänen eronsa. Ja ketäs hardikuljettaja siellä nyt on muuta kuin Final Boss 2-kko Helenius Hyttinen? Anttila, niin Final Boss, joo, Final Boss totta kai. Stossilla Racingin kuljettajat sieltä myöskin hardeilla ajavat tällä hetkellä. Cheltmani sieltä kävisi softit vaihtamassa juuri. On outlappia ajamassa. Nyt loppuun tulee viimeiseen mutkaan. Siinä oikeastaan kaikki. Eli Stoltilla myös hardit. Joo. Kyllä. Mediumit. Mediumit. Aivan, joo. 3. paikalla ilman huolen häivää.
painaa tämä kuljettaja tällä hetkellä. Ja kyllä nämä mielenkiintoisimmat tilanteet nyt ovat ehdottomasti täällä puolivälin alapuolella, missä Hyttinen, Anttila, Jussila tällä hetkellä kamppailevat keskenään. Joo, ja jos tuossa nyt jo aletaan pisteiden valossa tätä kisaa, joka antaa tästä viimeistä lähdöstä tai tästä päälähdöstä tuplapisteet, niin Kervinen on 4 sekuntia jo Stoltista karussa. Ja ne ajaa molemmat niin kuin samanlaisilla autoilla, samanlaisilla renkailla tuolla rataa kiertävät tällä hetkellä. Se kertoo kyllä jo jotakin, mutta kasvaako ero nyt heidän välillään? Se on ehkä toinen kysymys. Joo, 10 kymmenyksen. Nyt on jo 10 tullut siitä lisää, mitä äsken sanoin. Että toki Kervinen on polttanut polttoainetta taas enemmän. En tiedä sitten, vaikuttaako se missä kohtaa mitenkäkin. Hyttinen varikolle. Toltilla on yli puoli tankkia reilusti tuolla. Kervisellä on nippanappa justiinsa se puoli tankkia. Joo, Stolt varmasti nyt sitten miettii vähän tuota isoa kuvaa siinä polttoaineen kannalta. Pakko. Totta kai sitä on pakko miettiä, se on aivan selvä. Shakin pelaamistahan tämä pitkälti sitten muistuttaa, kun sitten kun ollaan sillä tasolla, että se ajaminen on riittävän varmaa ja auto pysyy varmasti tiellä, niin sittenhän se on kyse vaan siitä, että se saadaan mahdollisimman lyhyeksi se kilpailu. Justiinsa hei eturenkaista, valkoinen pikseli. Eli seuraavalta kierrokselta tultava sisään ja se on kierros 11. Kyllä. Mielenkiintoista. Anton Puumalainen on ollut sivussa ainakin 2 sarjaa muistaakseni nyt GTFRn kisoista. Ei ajanut tuota Porsche-tiimisarjaa eikä Super GTFR-sarjaa ja nyt hän on tehnyt paluun tänne radalle ja vauhti ei nyt sprintissä päässyt ihan ehkä oikeuksiinsa pienen ajovirheen myötä, mutta hyvältä näyttää pääkilpailussa kyllä tällä hetkellä tuo vauhti ja hänhän on totta kai useammankin tittelin GTFR:ssä voittanut, eli ei ole mikään turha kaveri kysymyksessä. Ei todellakaan, on supernopea kaveri, niin ottaa hotlappia kuin sitten näitä kierroksiakin. Mutta se pieni virheherkkyys sieltä vielä paistaa, mutta eiköhän se tästä sitten kun sarja etene, mutta jokainen kisa, kun niitä on vaan 6, niin on tärkeitä. Kisoista 1-5 lasketaan huonoin kilpailu pois. Eli sekin vielä. Huonoin kilpailu iltama, eli yksi kokonainen päivä lasketaan siitä pois. Eli kyllä tässä tarjoillaan totta kai monillekin kuljettajille mahdollisuutta siihen mestaruuteen. Täällä on tosi monta sellaista kaveria, jolla se on niin lähellä ollut monta kertaa. Stolt ja Helenius tulee totta kai ensimmäisenä mieleen. Helenius on ollut 2. ja 3. kerta toisensa perään, samoin Stolt. Se mestaruus vielä puuttuu. Puumalainen varikolla. Kyllä, ja se tulee sieltä ihan sääntöjen mukaisesti. Polttoainetta 45 yksikköä jäljellä, ja nyt Kervinen siirtyy sitten kärkeen, kun kisa ajettu, kuten todettua, se 11 kierrosta. Joo, ja puoleen väliin suurin piirtein on kuluttanut Kervinen tota oikeita rengaslaitamustaan tuolla, eli vielä semmoinen 12-13 kierrosta hänellä edessä näillä medium-renkailla. Ja tuollainen hyvin laaja haarukkahan tuohon medium-renkaaseen on laitettu, eli 15-25 kierrosta. Ja no, kyllähän se menisi, yli... menisi sinne 2-4-2-5 sitten. Kyllä. Kyllähän yli 15 kierrosta pääsee helpostikin, siis ei siinä ei mitään. Helposti. Mutta... Joo, sehän on kohta jo ajettu. Polttoaineen kanssa sitten totta kai pitää myös olla tarkkana. Puoli tankkiin että... suurin piirtein kuskella. Kervisellä on nyt vähän enemmän tietenkin kulunut toi bensaa, kun puskenut menee, joutunut ajaa kierroksella tuota omaa Porscheensa tuolla, niin hieman enemmän sitä nyt sitten kulutellut, mutta sama on itse asiassa Helenius sitten 5. sijalla Mersullaan suurin piirtein samoissa. Muilla on se puoli tankkiin jäljellä. Nyt on vähän tällainen seesteisempi vaihe, kun varikkokäyntejä on tapahtunut vähän sieltä sun täältä. Joo, ainoastaan tapahtuu tuolla Anttila 7. ja siitä taaksepäin, että siinä on hyvä rypäs. Ja hänen edellään myöskin sitten toi Helenius, Pihlajaniemi, 2. Hei, mitäs muuten pystyt kertomaan meille tästä O. Anttila, DJ Oli A. kuljettajasta? Hän on siis aivan uusi kaveri ja hänet kiireen vilkkaa rekryttiin Final Boss-tiimiin. Joo. Mikä on tämä mysteerinen hopeinen diskomies vai mikä se oli siinä J.K.L.laisen laulussa? Tämä diskomies on semmoinen löytö. Mä löysin sen tuolta Time Attack Challengeista
yhtenä päivänä oli ajanut siellä maailman kärkiaikoja. Olisikohan ollut ihan, ellei jopa kympin sakissa, aivan huikea nopea hotlappää ja kuljettaja kyseessä. Ja tota noin, saman tien laitoin viestiä, että kiinnostaisiko tämmönen. No kiinnostaa. Ja tota, siinä päivänä, kun se mies tuli tonne meidän Discordiin, niin saman tien sitten Final Bossilaisille, että hei, nyt olisi tämmönen tähti, joka tuossa nyt pikkuhiljaa alkaa loistaa Novan lailla, ja ei mennyt siitä kuin muutama päivä, niin se oli Final Boss-tiimis kiinnitetty sinne. Se oli nopeaa toimintaa. Jotain, oli joo, siis jotain tietää myöskin nämä meidän tiimi, Final Boss-tiimiläisetkin asiasta, koska tota, siinä ei kauan nokka tuhissu. Mies ei ollut markkinoilla, vapaalla markkinoilla varmaan kahta päivää enempää. Kyllä, no. Uskoisin, että hänestä nähdään ja kuullaan tässä sarjassa tulosten joo, muodossa. Joo. Ja nyt samalla tulevia tähtiä. Samalla seurataan täällä Puumalaista, joka varikkostopin jälkeen ohittaa korkkiruuviin Jyrki Pöyryn. Ja Pöyry oli siinä vähän pulassa koko alkukierroksen. Ja nyt vauhtiero on kyllä niin suuri, että matka jatkuu. Ja Puumalainen ehkä hieman hankalan välikköön sinne radalle. Nyt uusilla otti ilmeisesti mediumit, voisin kuvitella. Otti mediumit, mutta tuossa hardeilla Jussila edessä. Anttilalla on hardit, että eiköhän noistakin selvitä. Sitten on mediumirenkaalla tuolla jonkun matkan päässä. Mitäs tuossa nyt olisi välimatkaa? 8 sekuntia. Ja 14 kierros starttaa, eli nyt ollaan ajettu pian sprintin mittainen rykäisy tähän alkuun. Kervisen johdolla täällä tullaan. Kierrosaika 1.22.154. Stolt 20 paremmin, mutta hyvin samoissa vauhdeissa kyllä kierrosajat kaiken kaikkiaan, ja heidän eronsa on 5,5 sekuntia. Sitten Janne Leinonen, hän on nyt tehnyt ajovirheen edellisellä kierroksella. On pakko, on 28.6 on tuo kierrosaika, joo, ja Antonen kyllä on saavuttanut hänet nyt ihan hetkessä. Joo, ei ole käynyt varikolla, siellä on joku pyörähdys tapahtunut ihan taatusti, että tuossa Leinonen on vähän ehkä aina ollut, on silloin ollut varikkokuviot vähän hakusessa. Ja sitten näihin, aika herkkä näihin virheisiinkin, älyttömän nopea kaveri. Kun saadaan vielä toi sipuli ja taito tuohon kaikki samaan hyppysiin, niin ehdottomasti yksi Suomen nopeimpia kuljettajia. Leinosellakin on kyllä ollut tosi monta kertaa tuo voitto lähellä GTFR Split 1-kisoissa, ja tuolla Tsukuban 100 kierroksen kilpailussa se oli noin 1,5 kymmenyksen päässä. Joo. Mutta eiköhän se sieltä vielä tule, näin uskaltaisin kyllä väittää. Ja on erittäin lupaava kuljettaja myöskin. Ja hyvä kiinnitys Finlandersin. Kyllä. Hypätään täältä Anttosen kyytiin. Hänellä on sellainen lento päällä, että sitä ei voi muuta kuin ihailla. Numerolla 1 tutuissa Another Star Racingin väreissä. Ne on keltaista, punaista ja mustaa. Upea väritys omasta mielestäni kyllä tuo ja tollainen. On, toi on aina tyylikäs toi noitten Another Starien väritys ollut munkin mielestä. Täysin omaperäinen, täysin tunnistettavissa oleva. Aivan mielettömät värikompot on kyllä. Ja sitten toi keltainen ja punainen, mitä veljekset pitää itsellään, niin se on tommonen metallikultava väri, mikä se otetaan ja valitaan sieltä vähän erikoisemmalla tavalla vielä, niin tosi hieno idea. Ja nyt on Leinonen ajettu kiinni, ja mitäs ihmettä on tapahtunut Toni Stoltille. Kierrosaika 1.33, Stolt on pyörähtänyt. Joo, sama juttu, 10 sekuntia mennyt siihen. Ja nyt on kolmen kopla meillä täällä kasassa, ja Kervinen, sanotaanko, kiittää ja kuittaa. 16 sekuntia on nyt Kervisen ja Stoltin välinen ero, mutta täytyy muistaa, että Puumalainen pittasi kärki paikalta jonkin aikaa sitten. Eli ihan näin ylivoimainen johto ei tässä niin sanotussa reaaliaikaisessa kilpailussa nyt vielä ole. Joo, että onnenhanhi on kyllä Anttonen tällä hetkellä tuo radalla, on neljäntenä, ja sitten tuossa on noin 2 kuskia, jotka on nyt sitten ajovirheen tehnyt tuolla. Ehkä sitten tahattoman sellaisen, totta kai, mutta joka tapauksessa ei nyt ajava peräkkäin siellä omaa kisaa, ja Antonenhan tykkää siitä, se hidastaa noiden kahden vauhtia tuo edessä, ja kohta on Antonen saanut kiinni tuo 2. Hyvin lähellä ovat kyllä siinä Stolt ja Leinonen korkkiruuvin kohdalla.
Antonina ja täältä hyvin ketterästi tuolla McLarenilla. Ja täällä kun kabiinikuvassa ollaan, niin monet voivat tunnistaa tuon ratin tuosta autosta. Moneltahan löytyy siis kotoa tuollainen hyvin samannäköinen ratti Fanatecin laitteistoista. Eli tuo Fanatec GT3 Club Sport Racing Wheel hän on aidon McLaren 650S:n GT3-ratin mukaan siis mallinnettu. Kyllä. Ja nyt on kyllä niin lähellä Leinonen, että nyt ei kyllä Stoltilla hyvältä, Stoltin kannalta hyvältä näytä peittää tämä tilanne. Peittää. Onko auto Stoltilla rikki muuten Stoltilla? Stoltilla on huonommat renkaatkin. Onko? Niin, onko? Eikä oo. Ei oo. Ei oo. Hyvä, että ei ole. Ei oo kummallakaan. Joo. Hieman kulunemmat renkaat, että pikkuhiljaa Stoltti alkaa valmistautua tuossa varikolle tuloon. Ei nyt vielä kierrokseen kahteen ainakaan, mutta ihan selkeä etu nyt on Leinosella noitten renkaatteenkin suhteen vauhdissa. Pevari kulkee kyllä tosi hyvin. Ja Laguna Seca vaatii kyllä näitä uhreja joka kerta, ja kyllä ne paremmatkin kuljettajat tällä virheitä tekee. Siis tässä kyllä, on nyt 14 kyllä. Suomen kovimpien joukkoon kuuluvaa kuljettajaa. Sieltä jäi vielä parikymmentä mokomaa ulos tästä ykkösplitistä, kun hotlappi ei nyt ihan osunut, mutta niitä sattuu. Tämä on niin virheherkkä rata, että mutta joo, niitä, joo. Ne, se, sitten, joka välttää virheet, sarja. Niin pärjää totta kai. Ja nyt muuten Kervinen tulee sieltä parikon. Kervinen kärjestä. Joo, siis tämä kilpailun luonne, kisasarjan luonnehan on just semmoinen, että tämä niinku enemmän ehkä sopii just tällaisille hotlappajille, ketkä pystyy vetämään sen yhden kierroksen niinku ihan ääriolosuhteissa tosi lujaa, niin niille tämä on kyllä tosi otollinen sarja. Joo, ja yleensä sprintissäkin sitten siitä on hyötyä siitä hotlappäämisestä, mutta kyllä, toki tämä ensimmäinen rata oli nyt vähän hankala, koska tässä oli juuri se rengaskulman kanssa se ongelma. Et monilla se rengas petti ihan siinä loppuvaiheessa, mutta se voi olla, että kaikki radat ei ole ehkä ihan yhtä julmia, että siellä pystyy oikeasti vetämään täysillä sen koko sprintin. Joo, tämä on otettu ihan varmaan tarkoituksella ihan startiksi tähän tää rata, että on erittäin haastava, vaativa rata niin kuskeille kuin sitten totta kai autoillekin. Ehdottomasti. Stolt pystyy kuin pystyykin puolustamaan tuota kärkipaikkaa, vaikka helpolta se ei näytä. Siellä on nimittäin valtavan nopea BMW sisäpuolella ja nyt kyllä ei mahda mitään. Sieltä tulee Jay Leinonen upean värisellä, nopean värisellä Pemarillaan ohitse ja kärkipaikka vaihtuu tässä kohtaa. Ja Anttonen kyttäilee ja koko ajan lähemmäksi pääsee. Joo, tulee jatkuvasti tuolta ja tulee lujaa. Ja auto toimii hienosti tuossa korkkiruuvissa. Kyllä on mäkki on kyllä tasapainossa tähän rataan. Kyllä. Kervinen tuli tosiaan varikolle kierrokselta, oliko 17, sieltä muuten Stolt tulee myöskin nyt. Eli ihan sellaista megapitkää stinttiä me ei nyt siinä nähty ja se viittaa siihen, että mennään totta kai softilla niin paljon kuin keritään ja hardillekin jää sitten aika pitkä stintti. Joo, nyt nähdään sitten mikä on Stoltin, ottaako hardit hän tuohon keskivaiheille ja tulee myöskin sitten softeilla. Se kerrotaan aivan hetken kuluttua. Kervinen taistelee täällä nyt sitten siellä 6, Karhukorpi, Anttila jätettiin tuossa nyt sitten 7. Nyt tulee Stolt varikolta radalla, ulos. Hyvin antaa kyllä painetta tuolla radalla. On pikkuhiljaa pääsemässä tähän mukaan tähän touhuun. Ei vaan Stolt on vieläkin varikolla itse asiassa. Siinä kestää kauan. Puumalainen on sieltä nyt navigoin. Nyt vasta lähtee. Ja mitkä renkaat sinne? Haardit alle. Haardit, kyllä. Joo. Tiedätkö, tässähän on yksi vaihtoehto myös, joka on se, että Stolt ajaa hardeilla maaliin. Jos on, sekin on. Tuo varikkokäynti ottaa niin pitkän ajan ja se heittää kyllä niin pitkälle tuonne väkijoukon keskelle, kyllä, että hän voisi ajaa loppuun saakka. Ja joo, haarit on vähän ja aika paljonkin hitaammat kyllä tällä radalla kuin mitä mediumit on, mutta se on mahdollista. Stoltti on Stossla Racing kanssa, tiiminsä kanssa reenannut ja laskeskellut näitä, niin kuin tuossa vähän keskusteltiinkin, tekee tosi kovaa analyyttistä touhua ennen kisoja. Ja sieltä Puumalainen navigoi itsensä Pihlajaniemen ohitse ja nyt lähestyy jälleen kärkeä, mistä hän varikolle alun perin tulikin. Ja olikos niin, että Puumalainen otti mediumit, mutta ottikos Kervinen hardit? Puumalaisella on mediumit, Kervisellä on softit tähän. Eli hän jättää ne hardit nyt sitten tonne ajaa sen. Mitäs noilla softeilla nyt mentiinkään? Semmoinen 10-15. Niin.
Mutta tämä on nyt mielenkiintoinen tilanne, koska Stolt on tosiaan on. kaukana, missä on. Asti hän nyt sitten onkaan. Hän on viimeisenä. Eli tankki täyteen ja Hardy talle ja tankki loppuun saakka. Kyllä, joo, näin se on oltava. Näin se on oltava. Nyt siinä on nyt sellainen erikoinen varikkokuvio, mikä tulee nyt sitten johtamaan ties vaikka mihin. Se voi toimia, tai sitten se toimii sillä lailla, että siitä ei tee mieli puhua kisan jälkeen, mutta katsotaan. Mä luulen, että ne on testannut sitä ton tiimin voimin. Jotain siellä nyt tiedetään, mitä me ei tiedetä. Niinpä. Mielenkiintoista. No, Leinonen ja Anttonen ovat vielä varikolla käymättä, sekä Pihlajaniemi myös täältä kärkiporukasta, ja he kun täältä tulevat sisään, niin sitten ollaan jo paljon fiksumpia sen suhteen, että miltä tuo loppustrategia näyttää. Eli jos sieltä tulee alle softia, niin kuin varmaan tuleekin Anttoselle, niin hän ajaa sillä sitten todennäköisesti loppuun saakka, koska tuo McLaren on niin hyvä renkaille. Mutta ihan 19 ei kyllä pysty mitenkään softeilla edes Mäkilä ajamaan, joten Anttonen tosiaan veikkaisin, että ajelee tankin tyhjäksi nyt mediumeilla vielä sellaisen 3-4 kierrosta ja sitten softia alle, ja toivotaan, että se kestää sen 16. Joo, ei ainakaan renkaiden suhteen mediumilla pystyy Anttonen ajaa vielä reilusti, ja polttoaineen kanssa varmaan sitten tullaan sinne varikolle menemään, kun se tuosta alkaa pikkuhiljaa näyttämään sitä, että nyt on siellä varikolla käytävä, ja sitten ne softit alle. Ja meillä on täällä 32 katsojaa, tervetuloa vaan kaikille uusillekin katsojille. Seuraatte siis avausosakilpailun pääkilpailua Amerikan GT3 Festival-sarjasta. Huikean jännittävä sprinttikilpailu ajettiin juuri tuossa puolisen tuntia sitten. Se kannattaa katsoa, ja sitä ei kannata laittaa taustalle auki, vaan sitä kannattaa ihan silmillä ja korvilla nautiskella, koska se oli sen verran kaunista taidetta. Ja nyt ollaan siis täällä... En ole koskaan nähnyt tuommoista taistelua. Toi oli niinku ihan ainutlaatuista, mitä me saatiin siihen. Se oli kyllä huikeaa, ja nyt ollaan siis pääkilpailussa, joka ottaa 40 kierroksen verran, vajaan tunnin verran aikaa, ja käytännössä siis rengasstrategia ja autojen väliset erot ovat merkittävässä osassa tässä kilpailussa. Keskimoottoriauto McLaren ja myös Porsche, sellaiseksi luokitellaan, vaanko se nyt virallisesti takamoottori, takaveto RR, niin ne ovat totta kai vahvoja tällä radalla. Täällä on niin paljon mutkaisia, hitaita osuuksia, että ketteryydelle on käyttöä. Myös BMW ja Mercedes näyttävät hyvin tällä radalla toimivan, eikä Lexustakaan sovi unohtaa. Kaikissa on omat vahvuutensa, joo. Ja sitten tuo Mersu on aika tasapainoinen. Joo, Mersussa on varmaan toi 50-50 toi painosuhde tuossa autossa. Se on niin tasapainoinen. Ja sitten toi vääntävä moottori vielä antaa hyvän edun, niin mä uskon, että siinä on ne jutut mesestä. Hyttinen muuten nyt siis täällä seitsemäntenä, ja hänhän starttasi Hardeilla, joten oletettavasti siellä on nyt Hardit käyty jo ditchaamassa alta pois ajat sitten, ja minkälaista kumia siellä nyt on sitten Mercedeksen alla tällä hetkellä? Anteeksi, kellä? Hyttisellä paikalla 7. Hyttisellä on softit alla ja polttoaine lopussa. Eli sieltä ollaan pian tulossa sitten viimeiselle stintille medium. Leinonen kärjestä vai myöskin varikko käynyt? Kyllä. Eli Hyttinen pian tulossa hakemaan viimeiset medium-renkaansa sieltä. Ja mites meidän uusi kiinnitys Anttila? Hän on paikalla 8. Anttila Nolli, 8. paikalla, ja polttoaine on siellä myöskin kintaalla. Riittääkö vielä kierrokseksi vai päättääkö tulla jo tosta nyt? Kyllä tulee varikkokäynnille. Sieltä tulee aika pitkä jono itse asiassa autoja. Tulee. Cheltman tulee. Ja saman verran 4 yksikköä, vaikka kellä on nytten. Siellä Karhukorvella on 5 yksikköä jäljellä. Aika tasaisesti kyllä toi polttoaine kulutus tuolla autolla. Joo, sitä täytyy vähän siellä optimoida selkeästi, koska se on niin suuri kilpailuetu noille tietyille autoille, että sitä on vähän pakko sitten pystyä siellä säännöstelemään, jos oma auto kuluttaa sitä liikaa. Joo, Pemarit, Porschet ja sitten tuossa oli vielä toi Mersukin. Aika lailla sama polttoainekuluma näyttäisi olla. Kyllä. Mutta nyt on maailmankirjat kuitenkin siinä asennossa, että Sakari Anttonen vielä varikkostoppi tekemättä ainoana kuljettajana käsittääkseni. Vai joo, näin, vielä että... kierrossa tulee sitten polttoaineen puitteissa. Ja oliko Pihla ja Niemikin taisi olla vielä varikolla käymättä, koska hän on 4. siellä tällä hetkellä. Joo, tulee tältä kierroksella todennäköisesti.
ja puumalainen, joka starttasi kisaan softeilla ja nyt ajellut sitten mediumeilla tässä toistakymmentä kierrosta, on ajanut Anttosen kiinni. Ja luulisin, että tämä tulee kääntymään Anttosen hyväksi, koska nämä molemmat kuljettajat tältä kärjestä joutuvat tulemaan vielä varikolle. Anttonen ottaa softit, ajaa aivan täysillä ensimmäiset kierrokset. Totta kai joutuu säännöstelemään niitä renkaita aika paljon. Kun taas puumalainen on pakotettu ottamaan hardit, eikä pysty sitten tuohon vauhtiin vastaamaan. Kyllä. Mutta kuinka nopeasti kuluvat sitten nuo Anttosen softit? Onko ne enää kilpailukykyiset jossain siellä, kun niillä on ajettu 10-13 kierrosta sanotaan. Se riippuu pitkälti siitä, eli tässä voi tapahtua mitä vaan. Niin on, Sakke on oppinut ajaan kyllä, että säästää renkaita tässä kisojen varrella ehdottomasti. Ja kun tiedetään, ettei toi Mäkki nyt mitään kauheasti sitten taas niitä renkaita syö, niin kyllä tämä nyt vähän Anttoselle näyttää menevän, mutta toi puumalaisen vauhti ottaa nyt mediumeilla kiinni Anttosta aika reippaaseen tahtiin. Anttonen tulee tältä kierroksesta tuonne varikolle menemään. Vielä jää paljon pohdittavaa tuonne viimeisille kierroksille edelleen jälleen kerran. Ja ei unohdeta sitä Toni Stolttia, jonka strategia me tuossa ehkä keksittiin. Eli hänhän on nyt noussut viimeiseltä sieltä jo seitsemänneksi siellä. Kyllä. Tykittelee tulemaan, minkä nyt autosta pääsee. 23.0 on ajanut sinne muutaman kierroksen, ohitti juuri siitä Leinosen, jonka kanssa oli aika läheisissä tunnelmissa vähän aikaa sitten. Eli Leinonen tulee uudestaan ohitti softeilla ihan taatusti. Tuleeko jarrulle jo? Nyt täytyy vaan peitellä. Nyt täytyy vaan pitäytyä tuonne hyvällä ajolinjaan. Leinonen tulee myös varikolle vielä kertaalleen, mutta Stolt ei välttämättä. Eli se on tässä nyt se Stoltin kilpailuetu. Olisi kyllä huikeaa, että Anttonen vetäisi yhdellä stopilla medium soft ja Stolt vetää yhdellä stopilla medium hard. Niinpä, ja sitten nähdään maaliviivalla, että kumman taktiikka oli parempi. Se on ihan totta. Se olisi niin kuin se kliimaksi tuohon loppuun. Ja sitten kahden stopin miehet sieltä, Puumalainen ja Kervinen, ilmestyy jostain takavasemmalta ja juu. Four wideja tuohon viimeiselle suoralle. No, seuraatko Stolttia Leinosta? Kyllä seuraa. Ohitus on lähellä tulla, mutta kyllä Stolt kyllä mielestäni menettää tässä nyt aikaa, koska hän tietää, että hänen ei sinällään nyt tarvitsisi ajaa kilpaa Leinosta vastaan, mutta totta kai kaikki mielipaha, mitä saadaan siinä takana tulevalle aiheutettua ilman suuria ajanmenetyksiä, niin kannattaa nyt tehdä. Nyt sitten päästään ohitse. Voisi sanoa, että päästään ohitse. Se on vähän pakko päästää, noin. Joo. Ja nyt Anttonen vihdoinkin. Nolla. Joo, ihan nolla polttoaine. Ai jessas. Mutta renkaat ei, menikö punaiselle? Kyllä on laskettu. Ei mennyt. Varaa on vaikka kuinka paljon vielä. Kyllä se McLaren tuntuu olevan aika hyvä noille renkaille. Siitä ei pääse mihinkään. Ja pitkä onko on kyllä varikko. Onko semmosia ratoja vielä, hei, missä Mäkki olisi just näistä ominaisuuksista hyvä? Mikä kuskit säästelee Mäkkiä? No, jos ei tänne. Veikkaisin, että varmaankin Trial Mountain voisi olla yksi aika hyvä optio. Siellä on kuitenkin sitä mutkasta osuutta ja sitten toi Road Atlanta myös. Siellähän on tosi no se on, mutkaisia joo, paikkoja. Se on varmasti se. Se on varmasti se. Mulla saattaa olla täällä. Saattaa olla totta kai täällä varikolle. Mulla on ehkä pientä tällaista arvailuleikkiä tehtynä täällä jo. Mulla tietysti kun selostajan ominaisuudessa tässä nyt saa sellaisen hyvän maineen, että ei vuoda niitä tietoja minnekään, niin kuljettajat kertoo kyllä aika hyvin näitä juttuja totta kai. No, niin, okei, no pidetään sitten ei, pidetään ei sanota, kiinni. Niin ei sanota mitään, mutta totta kai tätä tietoa voi aina vähän käyttää tässä. Spekuloidaan asioita. Kyllä, mutta sanotaan näin, että kuljettajien toimittamat tiedot helpottaa tätä spekulointia aina kilpailu kerrallaan, niin nyt vuodata vielä kaikkia inside-tietoja tässä vaiheessa. Just näin. Mutta kyllä sanotaan näin, että tämä autojen välinen voimasuhde, miten ylivoimainen renkaille ja polttoaineille tuo McLaren on, niin se nyt oli totta kai tiedossa, se ei mikään salaisuus varmasti kenellekään ollut, mutta myös joo, tuo joo, kaikki kuskit on varmasti testannut. Mutta myös tuo Porsche BMW-akselin hyvä vauhti oli kyllä ihan tiedossa myös, että joo. Siinä ei sinänsä mitään, mutta hei. Emarihan on supernopea oikeasti. Kyllä, mutta niin, olin tulossa siihen, että kärjessähän tavallaan nyt tullaan ympäri mennään ja yhteen tullaan, koska Puumalainen ja Kervinen ovat nyt jälleen kohdanneet kärjessä alle sekunnin sisällä. Joo, kaksi toveria. Alkaa puumalaisella loppuun renkaat.
kohta polttoainekin. Polttoaineen puitteissa mennään ehkä pari-kolme kierrosta vielä. Renkaiden ei niinkään, että se tulee nyt olemaan sillä päin sitten, koska puumalainen päättää tulla tuolta varikkokäynnilleen. Kervisellä on hieman enemmän polttoainetta tankissa oletettavasti, mutta ajaa sitä taas soft-renkailla, että et. Niillä nyt on sitten ajettu kuinka monta kierrosta. Varmaan aika lailla maksimit alkaa olla softeilla kyllä ajettuja. Joo. Että sieltäkin Kervinen tulee varikolle kierroksen parin päästä, kolmen kierroksen päästä. Ja sitten on osannut säästellä noita renkaita. Niin, jatka vaan. Niin, hard-renkailla kilpailun startannut Helenius hiipii totta kai sitten nyt jo kolmannella paikalla. Hänellä varmaankin yksi stoppi vielä ehkä tekemättä, jos nyt ei. Joo, tulee polttoaineen puitteissa. Kierros. Tämän kierroksen jälkeen varmaankin jo. Kyllä. Eli kyllä tässä eletään kriittisiä aikoja ja nyt on kyllä Kervinen tosi lähellä ohitusta. Joo, se on täysin mahdollista, koska noilla softeilla on vielä se jarrumatka lyhyempi. Tuleeko tähän mutkaan jo hakee vähän kurkkiin? Lähelle pääsee, mutta ei ole tilaa vaan tulla. Pikkusen puolustaa tuohon, ottaa pikkusen autonsa ulos, ei anna Kerviselle siihen tilaa. Nyt on Kervinen saa huikeen, mutta onko tässä nyt sitten paikka? Nyt ollaan jo vierekkäin. Ja nyt ollaan jo karvan verran edelläkin, mutta ei pysty. Se on paha paikka ohittaa tuo. Tuohan monesti saa kyllä niin paljon vauhtia kerättyä, mutta entäs nyt? Nyt tulee kato, sisälle. Ai, pieni osuma. Ja puumalainen taas hiekoilla ja taas samassa paikassa. Ja ei pyörähdä edes, vaan pitää peruuttaa. Tuo on kyllä pahin mahdollinen tilanne, mitä voi tapahtua. Hitsi. Nyt menetti taas paljon. Kyllä. Onneksi on Helenius on tosi kaukana. Mutta menetti kyllä. Huomaa kellosta tuon asiansa. Ja kyllä varmasti nyt puumalaisella on se tilanne, että kilpailu voitto meni siinä, koska hänen 10 sekuntia tuli siinä turpaa, että heilat. Vähän epäonnen päivä, mutta ei tässä nyt vielä haetaan podiumin paikkaa puumalaiselle Helenius sinne varikkokäynnille. Kyllä. Viimeiset reilut 10 kierrosta vielä matkaa maaliin. Kervinen johtaa, puumalainen toinen, Helenius putoaa kohta tuosta ja Leinonen nousee sieltä kolmanneksi. Hän on käynyt varikolla kierroksella 22, eli siinä on vielä pitkä matka ennen seuraavaa stoppia, jos sellaista nyt edes tulee. Anttonen tulee nyt sitten viivan yli ja hän on neljäs ja softeilla pystynee kilpailun loppuun asti ihan heittämällä nyt Anttonen tätä ajamaan. Joo, Leinosella on varmasti sama tilanne, että ajaa softeilla nyt sitten kilpailun loppuun. Ja polttoainetta on huomattavasti paljon kyllä enemmän raskaammalla autolla ajaa tuolla radalla, että katsotaan nyt mikä toikin tilanne tulee olemaan. Siinä on kyllä hieno paikka myöskin spekuloida. Ja nyt täytyy todeta, että se ei mitään yllättävää tietenkään ole, mutta oltiin väärässä Stoltin taktiikasta. Hän tulee vielä varikolle heittää hardit mäkeen, pikkusen polttoainettakin sinne livahtaa ja sieltä softitalle ja viimeiseltä sieltä vauhtiin. Mitä tuossa tulee? 11 kierrosta. Mutta on kyllä pitkä matka. Nyt on pitkä matka. Jotakin on Stoltilla mennyt siinä, totta kai se yksi pyörähdys siellä tapahtui. Joo, eli silti. Eli tämä alkaa nyt olla sitten Kervisen ja Anttosen välinen taistelu kärjessä. Ehkä Leinonenkin siihen pystyy sitten vielä kiilaamaan, kenties. Stoltti tulee tuohon Kervisen eteen vähän nyt sitten haitaksi, mutta kun ajatellaan, että Kervinen on kärjessä ja Stoltti on 14, niin kierroksella kuule varvataan tuosta Stoltti kohta. No itse asiassa ei. Kervinen tulee sinne varikkokäynnille tältä kierrokselta. Kyllä. Ja sitten Leinonen siirtynee siitä kärkeen. Joo, ihan. Tai ainakin. No joo, en tiedä siirtyykö. 38 sekuntia heidän ero, eli kyllä se aika tiukille menee. Joo. Ja puumalainen ottaa sieltä hardit ja 55 polttoainetta ja matka jatkuu ja podiumspaikasta taistellaan, mutta voiton osalta on kyllä vähän pahan näköinen tilanne tuon pikku tilanteen jälkeen ja kyllä tästä varmasti tuomareille tulee tekemistä tästä kisaillasta kokonaisuutena. Tulee. Monia tilanteita on ollut siinä sprinttikisassa ja niin kuin tässä päälähdössäkin. Kervinen varikolla. Kyllä. Softit on ajettu nyt loppuun ja tankki myös. Sieltä joo, tulee. Tankin puitteissa tulee. Yksi kierros olisi varmaan mennyt vielä softeilla, mutta polttoaineen puitteissa nyt sitten varikko käy niille. Eli hardia
Hardia nyt vasta orkiruumissa. Tuosta on matkaa vielä. Ja Leinonen, jänniä hetkiä. Ja oliko niin, että Leinonen menee nyt sitten hardeilla loppuun saakka tästä? Softeilla loppuun saakka. Todennäköisesti. Voiko mennä mukaan softeilla loppuun saakka? Vähän epäilen, jos on 22 kierroksella käynyt, eli ei kyllä välttämättä pysty. Softeilla ei ole kauheasti kyllä kuluteltu. Puolitankkia polttoainetta. Kervinen ajaa nyt tuolta varikolta ulos. Mutta vaikea se tulee kyllä olemaan. Siirtyy kärkeen. Ottaa sen merkinnän sinne, tulee neulan silmään, missä on Kervinen. Ihan siinä Kervinenkin rinnalla. Kervinenkin neulan silmässä. Tulee ohi kuitenkin varikon aikana. Siihen taakse, joo, siihen taakse. Ja täältä tulee Anttonen ykkösmutkaan, eli kolmen nippu alkaa olla kasassa. Ja sitten Puumalainen, Pihla ja Niemi, Karhukorpi, toinen kolmen joukko täällä, sieltä 4, 5 ja 6. Eli kyllä tässä... Kyllä Puumalaisellakin saa tehdä töitä sinne podiumille tänään. Kyllä tässä saa kaikki tehdä töitä, että pysyvät radalla vielä 10 kierrosta, kun tässä taistellaan tällaisessa nipussa. Ja Pihla ja Niemi on totta kai täällä nyt sitten jokerikorttina vielä välissä ja Karhukorpi siinä hänen takanaan. Että kyllä tässä on ihan podiumille useitakin autoja, jotka sinne haluavat. Ei Puumalainen suinkaan nyt ainoa ole. Ja samalla Pihla ja Niemi, kun nimi mainittu, niin auto lähtee voplaamaan, mutta eipä lähde käsistä onneksi. Joo, Karhukorpi siitä ohitse onneksi kuittaa. Kohtuu turvallisesti. Karhukorpella on hyvä vauhti nyt päällä, ottaa varmaan Puumalankin tuosta päänahan ihan kohta. Mutta Kervinen ajaa hardeilla kakkospaikalla. Niitä reilun neljän sekunnin päässä on Sakari Anttonen softrenkain. Niinpä, siinä on nyt Kervisellä aika paha paikka ja näyttää siltä, että Anttonen kyllä softeilla pystyy varmasti ainakin tässä seuraavat kierrokset vielä ajamaan tuollaista korkeaa 2-1. Kervisen kierrokset on... 2-1-6-2-1-5 tulee Anttonen takaa. Kervisen kierrokset 2-5-8. Eikö toi on varikkokäyntikierros varmaan? Vaikea sanoa toi vielä, mitä ne hardit nyt sitten sinne tekee, mutta voi olla, että kierrosajat kohtaa siellä aika loppuvaiheessa sitten, kun Anttonen on ajellut 15 kierrosta noilla softeillaan. Totta. Mene ja tiedä. Joo, se on varmasti just noinkin niin kuin sanoit, että siellä loppuvaiheessa alkaa tasaantua pullat uunissa. Mutta kyllä ottaa nopeeseen tahtiin Anttonen Kervistä kiinni, ohitse tulee menevään, mutta miten ne sitten sinne loppuun asti kestää noin softit Anttosen auton alla. Mutta tämä Leinosen tilanne on nyt mielenkiintoinen, eli voisiko hän nyt ajaa on siis loppuun saakka näillä renkailla, mitkä mahdollista, on täysin mahdollista, koska polttoaineen puolesta ihan varmasti oikea puolisko tuolta renkaista on noin puolessa välissä. Kestäisikö ne nyt enää 8 kierrosta? Se on vähän hankala paikka, jos ne menee punaiselle 2 kierrosta ennen maalia, koska sitten se pitää tulla vaihtamaan. Kyllä. Toka vikalle sen saa vielä anteeksi, mutta nyt pitää kyllä olla tarkkana ja takaa on varmasti nopeita tulijoita. Niin. Enkä halua sanoa tätä, mutta niin monta kertaa ollaan nyt nähty pieniä virhearviointeja Leinosen varikkokäyntitaktiikoissa. Liian monta kertaa. Ja nyt on Karhukorpi siirtynyt neljänneksi Puumalaisen ohitse, eli täällä tapahtuu ja hyvin paljonkin tapahtuu. Puumalaisen harrit eivät nyt toimi toivotulla tavalla, tai hän ei ainakaan vielä pysty niistä mitään suurta vauhtia irrottamaan. 23.4 on hänen edellinen kierros ja Karhukorvella se on sekuntia parempi. Kyllä. Kervisen hard-kierros on 22.5 ja kun sitä peilataan Anttosen softikierrokseen, niin se on yli sekuntia huonompi. Eli Anttosen pitäisi pystyä 2-3 kierroksen sisällä ohittamaan Kervinen ja samaten ajaa kyllä Leinonen vielä lopussa kiinni. Mutta viimeiset kierrokset sitten, kun rengas erot tasoittuu, niin aivan mahdoton sanoa, mitä tapahtuu. Joo, tässä nyt kun katselen näitä kuljettajia ton polttoainemassan kanssa, Leinosella ja Kervisellä on suurin piirtein saman verran polttoainetta tankissa, kun taas Anttosella on huomattavasti paljon kyllä vähemmän. Sen verran McLaren kuluttaa vähemmän. Niin, no joo, se on, no sitä se varmasti on. No niin, se ratkesi siinä. En usko, että siinä on virhearviota tapahtunut. Ei, joo, ei huolestuta siitä sitten sen enempää. Kervisen kyllä tulee hyville jarruille, Anttonen. Kervisen kuskikamera ei nyt saada jostain syystä täällä toimimaan, mutta teknisiä ongelmia vähän täällä meillä, mutta eipä se mitään.
Karhukorpi, Puumalainen, Pihlajaniemi 456, Hyttinen, Helenius, Cheltman 789 ja nyt ei Final Boss 2-kko Hyttinen, Helenius pystyneet konvertoimaan tätä hyvää lähtöruutua nyt hyväksi kisasijoitukseksi. Eli joo, ei nyt kuule. Ei kulje Puumalaisen mese, ei kulje Pihlajaniemen, ei anteeksi Hyttisen eikä Heleniuksenkaan. Että nyt tämä kisa nyt meni vähän tämmöiseksi ajeluksi oikeastaan. Varmasti ovat pettyneitä kyllä nyt tulokseensa. Kaikki kolme. Hyvää kierrosaikaa sieltä ajetaan, eli kyllä sieltä teoriassa on vielä mahdollista nousta montakin. Joo, mutta se kisa on niin lopussa. Kisa on niin lopussa, että vähän on menetetty peli. Voiton kannalta kyllä, ja Anttilalla myös vähän sama tilanne, että tasaista purtamista. Mutta kannalta kyllä. Tasaisesti en purtaa. En lähtisi enää petsailemaan. Niin. Joo, niin, anteeksi. Niin, Anttilalla vähän sama tilanne täällä, mutta eipä siinä enää mitään tehtävissä oikein ole. Ja Pöyry siellä 11, tasaisen varmaa, mutta ei ihan tallikaverin vauhtia. Korelin Stolt Jussila, tässä oikeastaan nyt STS-tiimin päivä tiivistettynä. Siellä on kolme kuskia kolmella viimeisellä sijalla. Että jokin meni nyt pieleen erityisesti Stoltin kisassa ja kisan jälkeen kuulemme ehkä muita kanavia pitkin, että mikä se oli se juttu, mikä siellä meni pieleen, koska näin ei nyt pitänyt tapahtua, että hän putoaa viimeisellä sijalla kaksi kertaa. Joo, ei varmasti pitänyt tapahtua. Ja nyt kun mä tässä vertaan Pihlajaniemen, joka ajaa vastaavalla bemarilla kuin Leinonen tuolla edessä, heillä on täysin sama polttoaineen määrä, täysin sama rengaskulma. Täysin sama strategia varmasti myös, mutta Leinonen kyllä, on ollut paremmassa paikassa parempaan aikaan ja ajanut vähän kovempaa. Et se, että mitä nyt tuossa pohdin, Leinosen softit loppuu kierroksen, ei nyt, 2-3 kierroksen päästä. Elikkä tosi lähelle menee ja varmaan joutuu kuule tulee sen puitteissa varikkokäynnillä. Valitettavasti. Ja nyt on molemmat bemarikuskit. Se jää nähtäväksi, mutta se mikä ei jää nyt kovin kauan nähtäväksi on Kervisen ja Anttosen välinen kaksintaistelu, joka oli vähällä päättyä Anttosen ohitukseen tuossa jo äsken, mutta ihan sinne saakka nyt ei vielä päästy. Kervinen puolustaa hienosti ja nyt tullaan sitten ykkösmutkaan ja softien iskukyky on vielä hyvä, mutta se totta kai laimenee tuossa koko ajan ja rengasero tuohon hardiin, millä Kervinen ajelee, pienenee koko ajan ja Anttosella on vielä muutama kierros aikaa tehdä se ohitus. Joo. Hän ei tiedä, mikä Leinosen tilanne siellä kärjessä on. Ei tiedäkään. Nyt pitäisi Kervisen vähän ehkä tuossa taktikoida ja ajattaa noita Anttosen renkaita tuosta omalla ajotyylillä ja omalla vauhdillaan, mutta ei, Anttonen on nyt jo kiinni tuossa ja ylämäkeen tullaan näkee huikea taistelu, ohitusyritys tullaan näkee ihan varmana tuonne. Ehkä ei korkkiruuviin, mutta korkkiruuvin jälkeen. No ei ihan vielä, joo ei ihan vielä. Pää suoralle menee toi ohitusyritys sitten jarrulla taas. Tämä viimeinen nyt sektori on kyllä McLarenin ja Softin juhlaa ihan selvästi. On. Tosi lähelle pääsee tässä lopussa ja viimeisessä mutkassa erityisesti. Siinä nappaa kymmenyksen ihan heittämällä. Nyt ollaan vierekkäin. Ja sieltä Apexi eri lailla. Ja nyt on kyllä niin lähellä ja imuissa. Joo, ei saa hyvää. Kato, lähtee jo paremmin Porsche tuosta karkkuun. Nyt tuonne jarruun ratkaisua. Pystyykö tekemään sen ratkaisun sinne? Kervinen peittää. Tuolta Anttonen hakee sen oman ajolinjansa täältä, niin kuin aina ennenkin. Ja ulkokautta ohi! Tuleeko ulkokautta ohi? Ei pysty. Ja hiekoille! Siellä jotakin sanottiin mikrofoniin Anttosen toimesta, mutta ei varmasti ainakaan niin keskittyminen momentui. Siinä herpaannu. Mutta Kervinen nyt tekee sitä oikeaa työtä. Tätä just pitää tehdä, kun pitää puolustaa. Nyt raapii. Anttonen samantien yli sekunti, puolitoista sekuntia melkein tonne. Ja ilmeisesti näkee, että turhautuminen on merkittävää, koska nyt siinä on jälleen ajettava tuo puolitoista sekuntia kiinni. Kyllä. Mutta tuo taistelu varmasti herää tuosta vielä lopussa henkiin, mutta mikä on Leinosen tilanne? Hän on nyt 6 sekuntia kärjessä. Pystyykö hän ajamaan maaliin? Pystyykö hän ottamaan sen huikean voiton split 1 kilpailusta? Hei, mahdollisesti. Tilanne helpottaa koko ajan. Osaa säästellä renkaitaan. Tuossa on vielä muutamaksi kierrokseksi. Tämä menee kyllä ihan sinne viimeiselle kierrokselle. Kyllä. Onko Janne Leinonen tekemässä sitä jymypaukkoa, mitä ollaan odotettu niin kauan? Joo. Jos sen tekee, niin mä huudan oikeasti täällä.
toiseksi, kolmanneksi viimeinen kierros, eli nyt jos tämän kierroksen loppuun mennessä hänen renkaansa ei lopu, niin hän säästelee. Pääsee sillä maaliin. Säästelee 6 sekuntia välimatkaa Kerviseen. Kervinen taistelee Antosen kanssa ihan tosissaan tuolla, mikä on taas Leinosen kannalta hyvä asia. Se on todella hyvä asia. Se on ehdottoman hyvä asia. Karhukorpi on päässyt karkuun puumalaiselta ja nyt on puumalainen helisemässä. Siinä on aika montakin autoa takana jonossa ja myös tallitoverukset Hyttinen Helenius liittyvät tähän joukkoon. Eli ei nyt hyvältä näytä tämä puumalaisenkaan tilanne tällä hetkellä. Sieltä nimittäin, kun jos Leinonen tästä nyt voittaa, niin siellä on Suomen suurin tiimi. Luultavasti, kyllä, ry. Luultavasti Finlanders ry on se ehkä huutaa niin kuin siellä niin juhlien paikka. Missä ikinä katsovatkaan, kattoko jossain baarissa jopa tätä kisaa. Niin aivan huikeeta, ja sinne kyllä lähtee onnittelut täältä selostamolta Häyrysönmaman pojalta saman tien, jos ja näin nyt, tulee vaan tapahtuu. Ja nyt katseet sinne rengasmittareihin, meneekö punaiselle ennen ei huole, kiivaa? Ei huole häivää. Hakee Leinonen voittoa. Kyllä, 2 kierrosta matkaa maaliin, kunhan vaan softit kestää, niin peli on selvä. Kervinen joo, ja Anttonen. Joo, kylmikset täällä jaloissa ja käsissä. Tää on ihan mahtava. Kervinen ja Anttonen eivät pysty 5 sekuntia kyllä ajamalla kiinni ottamaan, ei se millään. On aivan selvä. Ei 6 sekuntia, tossa on melkein 6 sekuntia tilaa Leinoselle. Ja nyt taistelee Anttonen taas kiinni! Ja nyt on uutta momentumia siellä. Pystyykö tulemaan? Sisälinjalla Kervinen. Taas vaihtaa tonne. Anttonen on sisäliinan seuraavaan mutkaan. Vierekkäin tullaan. Tuohon paikkaan pystyy no niin, tulemaan monta kertaa. Tulee. Ja kyllä, sieltä tulee ohitus softeilla ja pikkusen käy sillä hiekalla Anttonen. Ja pitkään se kesti ja muutama yritys piti kyllä ottaa, mutta no sieltä niin se tuli. Se tuli ratkaisevalla hetkellä. Vielä on matkaa maaliin, mutta Harrella ei pysty Kervinen tosta enää vastaan Anttosen softivauhtiin. No, menee tiedä. Niitä virheitä on sattunut todella monelle. Nyt niitä ei enää pitäisi sattua ja Sakelle ei satu tässä vaiheessa virheitä. Ja yksi kuljettaja, jolle virhe... Ja Kerviselle tapahtuu! Pieni virhe ja lipsahdus ja siinä menee nyt se momentumi sitten Kerviseltä. Ei kuitenkaan mitään vakavaa, se on alle sekunti, mutta mitä olin sanomassa, niin kuljettaja, jolle sitä virhettä ei todellakaan nyt pidä tapahtua, on täällä viimeisessä mutkassa, joka lähtee viimeiselle kierrokselle. Se on Janne asiat Leinonen. On hyvin. Nyt on Racing asiat hyvin Leinosella. Finlanders, ja siellä on varmasti Finlanders-kuljettajat, tiimiläiset nyt niin... Nyt saa hukkaan, jätkät. Niin jännät kakat housussa, jos näin voi sanoa, että ei ole kyllä tällaista jymypaukkua nähty ennen. Se on ei, ensimmäinen on voitto. Parasta. Se on ensimmäinen voitto Janne Leinoselle, ja muistaakseni Mikko Pihlajaniemi aikanaan RTF-väreissä voitti pari vuotta sitten GT-sportissa kilpailuita, mutta siitä on jo pitkä aika, ja GT7:ssä näin ei ole tapahtunut. Tsukuban 100 kierroksen kilpailussa Leinonen pääsi niin lähelle 1,5 kymmenyksen päähän Toni Stoltista. Ja nyt seuraavassa kilpailussa 2 viikkoa myöhemmin Leinonen on ottamassa sitä redemptionia. Sitä. Tämä on ollut tulossa. Niin paljon kuin mäkin olen soimannut sitä kaikkea mahdollista Leinosen ajoa, niin nyt näyttää mies kyllä tälle Häyrisen mamman pojalle närhen elimet, että täältä tulee voitto. Ensimmäinen voitto ikinä. Kyllä. Ihan mahtavaa. Splitti ykkösessä ei Janne Leinonen ole GTFR-riveissä voittanut. Ja hän on kuitenkin täällä ajanut 40 kilpailua GTFR:ssä. Pari voittoa splitti kakkosesta. Splitti ykkösestä 5 podiumia, mutta ei sitä kirkkainta. Ja nyt se on enää yhden mutkan päässä. Täältä tulee Janne Leinonen ja ottaa voiton. Laguna Secan pääkilpailusta Amerikan GT3-festivaalista. Upea suoritus. Ja hyvät aivan tutkan alta. Kyllä, Janne Leinonen nyt saa tuulettaa. Ja Sakari Anttonen upealla nousulla 11 ja ruudusta kakkoseksi. Huippuviikonloppu Sakari Anttoselle. Kervinen joutuu antautumaan. Ja Karhukorvelle huikea GTFR-avaus. Sprintissä kakkonen, pääkisassa nelonen. Puumalainen, Hyttinen, Pihlajaniemi on sitten järjestys täällä myöhemmin. Hyttinen, Pihlajaniemi tosiaan tulee täältä. Cheltman 8, STS:n paras kuljettaja tänään. Se ei mene muilla STS-kuljettajilla nyt ihan niin kuin olisi toivonut. Helenius maaliin täältä. Pöyry 10. Anttila debyytissään 11. Korelin Jussila Stolt. Mies, jota ketään ei odottanut jäävän viimeiseksi, ottaa nyt sitten vauhtia tältä viimeiseltä sieltä. Ja se on
nollauksen paikka tämän kisan jälkeen, jos sitä mestaruutta lähdetään vielä hakemaan. Mutta mestaruudessa on nyt kiinni niin monta kuljettajaa, eikä vähiten Janne Leinonen. Mennään tauolle kohta takaisin ääneen. Juu. We'll be right back.
ja tervetuloa takaisin suoraan lähetykseen. Nyt meillä on täällä miehellä väärä kuva kuvissa, pahoittelut siitä. Otetaanpas tuota vähän oikeampaa kuvaa nyt tänne, pahoittelut kaikille maksaneille asiakkaille. Nyt meillä on täällä tosiaankin voittaja haastattelussa Janne Leinonen, ensimmäinen GTFR-voitto. Nyt saa tuulettaa. Kiitos. Olihan se jo aikakin. Kerrohan nyt vähän päällimmäisiä tunnelmia, että miten tässä näin pääsi käymään ja odotitko tällaista tapahtuvan itse? No, kyllä siinä aika vahva fiilis oli, että tiimin kanssa niin oppaa auttoi hyvin tuossa autovalinnassa, niin sieltä päästiin kiinni siihen ja sitten Franki tuossa ajelutti hyviä testejä ja saatiin sieltä taktiikat lukittua sitten. Ei tarvinnut hardiin koskea tänään. Kyllä, yhdellä stopilla se oli kova juttu. Miten PMV asettu käteen ja oliko se ihan sellainen ainut ykkösvaihtoehto, että vain ja ainoastaan sillä vai mietittekö myös McLarenia? Kyllähän se Mäkki, mutta se otti hiukan lisäpainoa tuossa, niin jätettiin se nyt vielä vai paremmat autot niin sanotusti ehkä, niin pakkaan odottamaan parempaa päivää. Kyllä. No hei, sulla on GTFR:ssä aika lailla pitkä historia, yli 40 kilpailua ja sieltä on tullut ykkösplitin podiumeitakin muutamia ja nyt tätä kirkkaintahan on nyt saanut tässä odotella jonkun aikaa ja 2 viikkoa sitten olit aika lähellä, tai se oli jopa käsin kosketeltavissa, melkein olisi voinut kädellä ottaa siitä Stoltin takasiivestä kiinni, mutta se jäi nyt kakkospaikalle, mutta nyt kun se ykköspaikka tuli ja sanotaan, että suhteellisen selkeällä erolla, niin mitä tämä sulle merkitsee ja mitä tämä teidän tiimille merkitsee? Onhan tämä iso juttu, että paljon on tehty duunia tässä, pari yli 2 vuotta nyt harrasteltu taas palattu radoille, niin ei se tule kuin ajamalla tuolta, että kovaa reeniä ja sitä kautta sitten. Mutta reeniä täytyy Tonille taas sanoa, että pikkasen tuossa kisa-aika alkoi pelottaa, että taasko tässä käy näin, että siellä Tonin perässä ajellaan maaliin, mutta ei siellä vissiin renkaat sitten kestänyt. Taidettiin molemmat vetää kerran pihallekin siellä mäen päällä jossain. Joo, jotakin Stoltille tapahtui tuossa, se on vähän epävarma, että mitä, mutta se selvinnee kyllä. Niin, jotakin oli tässä mielessä, mutta se tuosta jo pääsi lipsahtamaan, mutta käytännössä nyt siis tilanne on se, että voitto napsahti ja sieltä tuli 100 pistettä tästä pääkilpailusta. Sprintti ei mennyt nyt ihan yhtä hyvin, mutta kerro siitäkin nyt pääpiirteet, että mitä siitä jäi käteen ja miten meni siellä. Tuli kyllä niin kovalla tahdilla, että siitä ei tainnut hirveästi muistikuvia jäädä nyt tähän haastatteluun, mutta olihan se tiukkaa vääntöä. Ja muutama kuski taisi olla metukalla siellä liikkeellä, niin se oli vähän vaikea varmaan sitten siihen sovittaa, mutta tämä oli hyvä taistelu ja hyvin olette keksineet taas tällaisen omanlaisen virityksen tähän, niin saa kyllä taistella tuolla. No se on juurikin näin. No 2 viikon päästä sarja jatkuu ja ratana on sitten Blue Moon Speedway käänteisenä. Se on varmaan sellainen rata, mitä aika harvoin, jos koskaan, iso yleisö on ajanut. Millä mietteillä sinne ja onko autovalikoima jo rajattu johonkin tiettyyn vai lähteekö testit heti käyntiin? Eiköhän tässä hetki vedetään huiliin ja katsotaan sitten, mikä siellä suoralla kulkee. Se on kyllä kans hankala rata opetella äkkiseltään. Kyllä. Sieltä tulee jonkinnäköinen tulos ulos. Jonkinnäköinen tulos tulee aina. Se piti tosiaan tuossa vielä kysäistä, että kuinka paljon mahtuu simracingia, treenaamista tai kilpailua teikäläisen normaaliin viikkoon tällä hetkellä suunnilleen? Tulokset puhuu puolestaan, joten varmaan ihan kohtalainen määrä. No nyt ei ole töiden puolesta ehtinyt iltaisin viikolla niin hirveästi ajella, mutta sitten viikonloput on sitten tätä painotusta, että golfkautta odotellessa sitten taas vähenee. Näin se menee tämä rytmi täällä päin. Joo, se on ihan ymmärrettävää. Mutta nyt se voitto on napattu, niin sanotusti apina on pudonnut selästä ja sitten sitä toista ja kolmatta lähdetään hakemaan seuraavista kilpailuista. Onnittelut tästä ja ole hyvä ja sana on vapaa.
Joo, sinne RTF-ukoille kiitokset vielä, varsinkin Oppaa ja Frankin, niin hyvää tota, reeniä saatiin aikaiseksi. Yhteistyökumppaneille kanssa kiitokset ja näillä mennään. Kiitokset, sinne lähti terkut menemään ja sitten Marko nappaa seuraavaksi haastatteluun Sakari Anttosen paikalta 2. Joo, taas on meillä täällä väärä taas. Kuva, pahoittelut, vähän väärä kuva täällä vähän tapahtuu, mutta antapa. Jatka vaan. No niin, eli tuttuun tapaan taas ollaan vastakkain täällä selostuskopissa haastattelutouhuissa. Onnittelut hei kakkospaikasta. Aikamoinen hektinen ilta varmaan sulle tänään. Joo, kiitos, kiitos. Oli kyllä tapahtuma rikas ilta. Ihan mahtavaa kisaamista läpi illan. Lähdetään hei valmistautumalla tämmöiseen uuteen sarjaan. Sä oot tuolla suunnitteluporukassa. Kuinka paljon teillä menee ylipäätänsä aikaa, tunteja, lasketko edes niitä? Mitä te käytätte tämmöisen uuden kilpailun suunnitteluun? Siihen käytetään melkein se, mitä käytettävissä on kyllä, että se vaihtelee tosi paljon, miten kaiken muun ohella ehtii, mutta kaikkihan sitä yrittää puskea ulos ja keksiä uusia juttuja, mitä kivoja tuoda tähän. Ja en ole tunteja ikinä laskenut, enkä varmasti laske, että tehdään vaan kaikki sillä lailla, käytetään kaikki käyttävissä oleva aika, mitä pystyy tähän harrastukseen. Tämä on niin kiva. Kyllä, todellakin on. Ja sitten toi sprinttitouhu, niin kun mä en ole varmaan ikinä huutanut taas pitkään aikaan niin paljon. Sain ja annoitte kyllä mulle niin paljon tästä illasta, että täytyy nyt taas miettiä ehkä uudestaan aprillipilaa, minkä heitin tonne, mutta ei mennä siihen vielä ollenkaan. Katsotaan tää sarja lävitse. Mut mennään sun touhuis. Mitenkä tällaiseen kisapäivään valmistaudutaan, kun kombo ja kombinaatio on näinkin uusi, mitä nyt lähdettiin kokeilemaan? No me ajateltiin lähteä vähän eri taktiikalla tähän niin kuin hakemaan autoa tähän sarjaan, että lähdettiin ihan kisapohjalta kokonaan, että me ei lähdetty nyt nopeinta kierrosta hakemaan tähän ja se nyt näytti kisojen perusteella, että valinta oli todellakin oikea tälle radalle, mutta sitten taas karsinassa sai jännittää vähän liiaksikin, että pääseekö sieltä edes ykköslohkon puolelle, että se kisa vesittyy sitten siinä, jos ei ykköslohkoon pääse, mutta sinne onneksi tänään päästiin ja tosiaan iso kiitos velipoika Samille, joka on tehnyt näiden autojen testauksessa suurimman duunin tässä, kun on ehtinyt rattia vääntämään niin tätä sarjaa varten ja sieltä selkeästi nyt hedelmää kantaa tämä testailu. Joo, ja paljonhan pöyrykin varmaan tuossa jeesailee. Kerkeekö kuinka jeesailee teidän tiimissä? Aina kun ehtii, että kyllähän sieltäkin tulee että tiiminä näitä hommia tehdään ja mitä keretään, niin testataan ja jaetaan info sitten, että joku jatkaa siitä eteenpäin. Ja porukalla saatiin nyt valittu hyvä auto ainakin tähän ekaan kisaan. Joo, näytti toimivan toi mäkki hyvin. Aika tasapainoisessa kunnossa. Mitäs mieltä sä oot tosta, kun tuossa justiinsa Leinonen Janne tokas, että sai vähän poppimuutoksia. Mitenkä se vaikutti? Olitteko siltikin päättänyt, että nyt mennään mäkillä? Oli tässä pari autoa vielä testissä alkuviikosta, mutta kyllä se aika nopeasti kääntyi tähän mäkkiin. Tämä ei ehkä ollut yhdellä kierroksella tosiaan nopein, että pikkusen jäätiin kiihdytyksissä, joka ei ihan vaihteet osunut parhaiten noihin hitaihin kiihdytyksiin. Ja sitä kautta oli vähän haastavaa ohittaa, mutta kyllä niin kuin rengaskulmallisesti ja sitten kun katsotaan kisa-aikaa sen puitteissa, että saadaan ajettu yhdellä stopilla ja sprintti softilla pelkästään, niin silleen, että ei tule mitään suurta droppia loppuun. Niin sillä tänään tehtiin iso tulos. No milläs lähdetään sitten ASL lähtee Leinosen kaatoon tuonne seuraavaan sarjaan, kisaan onko jo vähän autovinkkejä, oletteko te päättänyt jo kaikki autot vai miten te lähdette tähän kohtaan miettimään sitten seuraavaan kisaan tosiaan autoa? Muutamaan kisaan on jo autot lukittu, mutta siellä on semmoista niin kuin pientä pelivaraa, kun siellä on se muutama ylimääräinen 3 autoa, mitä ei käytetä, niin siellä on vähän pelivaraa vielä muutamaan rataan. En paljasta nyt tässä kohtaa enempää, kun vasta toinen kisa lähdössä, että katsellaan sitä sitten taas 2 viikon päästä. Joo, hieno nousu tosiaan sulta ja taidat lähteä nyt pistän johdossa sitten sinne tulevaan seuraavaan kilpailuun. Kyllä, pistän johdossa on hyvä lähteä, että tosiaan sprintistä
huonon karsintatuloksen avittamana, kun kisavauhti oli hyvä, niin yllättäen pääsikin sen voittamaan, ja tämä kilpailu oli sillä lailla upea, että en ikinä olisi uskonut 11 sieltä nousevani toiseksi asti, mutta se vaan jotenkin lähti alussa pääsi tosi hyvin ohi ja ei jäänyt pahasti mihinkään jumiin, ja sitten pääsi ajamaan sitä omaa vauhtia Leinosen perään, ja kavereilla oli enemmän vauhtia, paremmat autot, että he kävi ulkonakin siinä. Pirun hieno taktiikka Leinosalta. Mä en niin kuin, ylmikset meni, kun Leinonen tuli maali. Mulla on niin kädet ja jalat niin kuin ihan karvat pystyssä. Ehdottomasti Leinoselta huikea suoritus. Sieltä taktiikat oli samat kuin minullakin. Niin heillä oli parempi auto minun mielestä tälle radalle, mutta mulla on sitten käyttävissä se myöhemmin. Joo, että tuossa munkin pitää sanoa, että niin monta kertaa, kun on tullut puhetta ja aina niitä Leinosen epäonnistumisia ja kaiken näköisiä sählinkejä, niin tämä niinku palkitsee niin paljon kuskia. Tämä palkitsee tiimiä vielä ehkä enemmän. Mä oon kyllä ylpeä teidän tiimin puolesta. Vihdoinkin saitte onnistumisen ja tosta hei vaan voittoja putkeen. Nyt siitä se alkaa. Se itseluotto nousee niin paljon siitä, ja nyt kun täällä takana tulee vielä kovia jätkiä, paljon saa tehdä töitä, Janne, niiden voittojen suhteen, ja toivon niitä toki sulle vielä edestäkin. Niin laita sä hei Sakke taas terkut, ja päästetään Niko tuosta kolmanneksi tulleen kuljettajan kimppuun. Selvä. Kiitoksia tosiaan kilpakumppaneille. Siellä oli rehtiä ja kovaa kisaamista. Varsinkin Kervisen kanssa tuossa lopussa ihan huikeat väännöt sinne. Iso kiitos. Ja Leinoselle toki suuret onnittelut voitosta, että varmasti yksi monista, mitä tulee. Ja kaikille, jotka seuraa, niin terveiset ja kiitokset. Kiitos. No niin, Niko, sun vuoro. Ja sitten kolmantena maaliin saapunut Johannes Kervinen. Onnittelut podiumpaikasta. Siitä saatiin kausi melko hyvin käyntiin. Joo, kiitos. Kärkipaikalta pääsit lähtemään tuohon pääkilpailuun liikkeelle, ja se oli ainakin selostuskopin tiedustelutietojen mukaan ihan odotettu juttu, että Porsche ei oikein viivalta liikahda yhtä hyvin kuin jotkut muut, ja niinhän siinä kävi. Miten omasta mielestä meni toi startti? Pystyit kuitenkin pitämään kakkospaikan sillä ekalla kierroksella. No se startti meni niin hyvin kuin se melkein pystyi mennä, että ei siinä, jos sen olisi Leinosta peittänyt, niin todennäköisesti se olisi tullut siinä ohi. Nyt tuli Puumalainen siinä ohi, ja vielä softilla starttasi, niin sehän hampas oikein kunnolla siitä liikkeelle. Kyllä. Ehkä vielä sen verran tuosta Porschesta niin kuin autovalintana, että mitä kaikkia juttuja siinä Porschessa oli, hyviä juttuja, mitkä sitten johti siihen, että nappasit sieltä Porsche juuri tähän ensimmäiseen kilpailuun, etkä esimerkiksi jotakin sellaista, mikä muilla oli vähän suositumpana siellä, BMW:tä tai Mersua tai muut. No, en nyt tässä halua alkaa paljastelemaan mitään, mutta se oli tietyt asiat, tietyllä tavalla tietyt asiat tapahtui, ja sen takia Porsche otettiin tänne näin. Pidetään salamyhkäisyyden verhoja. Keskustellaan sitten myöhemmin kauden aikana, mutta siellä on 8 autoa vielä käytettävissä, joten niille on varmaan sitten aikansa ja paikkansa kaikille. No, mutta jos tästä kisasta nyt silleen pääpiirteittäin käydään asiat lävitse, niin sulla oli taktiikkana medium, soft, hard, jos nyt en ihan väärin muista enää tässä vaiheessa. Menikö strategisesti kilpailu niin hyvin kuin olisi voinut mennä, vai jäikö jossiteltä vaan siltä saralta? No ei oikeastaan jäänyt siltä, että taktiikka toimi just niin kuin piti, ja vähän ehkä paremminkin, että tuli ajettua vielä kovempaa mitä testeissä, että se toimi ihan niin kuin pitikin. Ja käytännössä hotlap-vauhtia sulla oli gridin nopein tuossa karsinnassa, mutta kisan lopputulos nyt sitten kolmas, niin jos vielä lyhyesti tiivistetään, mitä tekijöitä siinä oli, mitkä sitten johti siihen, että Leinonen pääsi niinkin paljon karkuun siinä lopussa, ja Anttonenkin tuli sieltä sitten vielä ohitse. No eipä siinä ole mitään, yksi sana vaan, että taktiikka, ja tai tavallaan sanotaan, että autovalinta, että sehän se tässä oikeastaan ratkaisi sen, että taisi Leinonen Maxi nyt ainakin veti
vai yhdellä stopilla? Joo, molemmat meni yhdellä. Joo, no niin, no siinä se sitten oikeastaan tota tuli, että en ole ihan varma millään renkaalla Leinonen oli lopussa, mutta näin, että en kyllä kiinni en saa, että tota, ja tiesin sen siinä kohtaa, kun ekan kerran maksin ohitin radalla siinä joskus 2-5 kiekan kohdalla, kun se tuli varikolle ja katsoin, että ei hetken, että sehän laittaa varmaan tota nyt softit, että nyt ollaan kyllä lopussa lähekkäin, ja ihan sitä oltiinkin aika lähekkäin siinä ja väännettiin. Kyllä. Ja se vielä pitää tietysti mainita, että Laguna Seca on aika virheherkkä rata ja monet kuljettajat sortui pikkuvirheisiin tai isompiin, mutta nähdäkseni sulle ei käynyt mitään pieniäkään lipsahduksia tai ainakaan sellaisia, mitkä olisi maksanut tyyliin 5-10 sekuntia vai menikö tällaiset vaan ohi sitten kuvista? Kävikö mitään? Ei käynyt oikeastaan mitään. No yksi kävi tuossa, oliko toiseksi vikakiekka vai viimeinen kierros, kun Maxin perässä olin ja tota, lähti siinä korkkiruuvin jarrussa lähti tota, auto vähän niin kuin irti, niin siinä meinasi olla lähellä, että jotain nyt maksia siinä perään kanssa, mutta onneksi ei käynyt mitään vakavampaa, että pysyi auto hallussa ja ei osuttu kehenkään muuhun. Hyvä niin. Mutta sama kysymys vielä sulle tähän loppuun kuin Jannellekin, eli nyt 2 viikon päästä on sitten aika monelle kuljettajalle täysin uusi ratavariaatio, eli totta kai toisinpäinhän tuota Blue Moon Bay infieldia ollaan ajettu, mutta mites käänteisenä, onko tuttu rata? Ei. Millä mietteillä? Katsotaan mitä tulee. Lähdetään yrittää täysillä ja varmaan ihan hyvät skopat tulee sielläkin, että on jännä rata noin päin, kun taas silleen miten päin ollaan niin kuin tähän asti oikeastaan vaan ajettu, että tota, siellä varmasti saadaan jännittäviä tilanteita. Kyllä. Heitä tähän loppuun nyt vielä sellainen asiantuntija-arvio, että mitä auton ominaisuuksia painottaisit eniten tuolla seuraavalla radalla? En mä tiedä, uskallanko mä tässä nyt sanoa mitään, mutta varmaan se on aika tärkeää, että se auto on nopea siellä ja siinä on 4 rengasta ja ratti. Se oli sellainen vastaus, mutta mitään muutapa me ei sulta odotettukaan, mutta laita vielä tähän loppuun terveiset ja heitä vaikka vitsikin, jos vielä paremman keksit tähän loppuun. Kyllä aika paha juttu, mä ehkä vitsiä tähän enää, mutta tota, ei mitään. Kiitokset kaikille kilpakumppaneille ja tota, onnittelut Leinaselle voitosta, että tota, hieno homma, tosi hieno homma ja sitten kans isot onnittelut ja ilon aihe, että Tomppa Karhukorpi, niin tiimi pyytti ja erittäin hienoa suorittamista sieltä 4. sijaa, että tota, hieno suoritus sieltä ja sinne kaikille muillekin tiimiläisille terveisiä ja kiitokset testiavuista Ketolalle ja Kemppaselle tässä ennen sarjaa ja kaikille muillekin sieltä kiitokset ja sitten teille sinne tota, selostuskoppiin ja tietenkin äitille terveisiä. Sinne lähti kaikki terveiset matkaan ja onnittelut vielä tästä ja sitten parin viikon kuluttua uudet kujeet. Tämä kilpailuilta alkaa olemaan pikkuhiljaa tässä, mutta tämä hauskuushupihan on vasta oikeastaan alkutekijöissään. Tämä oli vasta ensimmäinen kilpailuilta 6 ja seuraava kilpailuilta 2 viikon kuluttua ja tosiaan ratana Blue Moon Bay Infield A Reverse. Mutta Marko, jos nyt vedetään tätä iltaa yhteen, niin odotukset, meidän odotukset on ainakin ylitetty, varmaan aika moninkertaisesti, ainakin itse voin näin sanoa, miten itse koet tämän. No, yksi tähti taas on lisää syttynyt tällä kertaa Racing Team Finlanders ry:n kuskin puolesta. Jannelta aivan huikea kisailta tänään. Voittoon on aina oltava tyytyväinen, kisaa täytyy aina haluta ja tosta se itseluottamus vaan nousee, kun niitä voittoja alkaa napsahtelemaan kuin itsestään. Mä toivon sinne sen putken jatkuvan ja siinähän on meidän GTFR-kuskella sitten tekemistä, että et päästään peittoamaan ja hakemaan
Leinoselta niitä voittoja. Kyllä meitä tulee taas niin hieno sarja tästä, että ei mitään järkeä. Ja täytyy muistaa, että kakkosplitissä vedettiin myös 16 kuljettajan kilpailu ja sinne niin sanotusti putosi vielä tosi monta sellaista kuskia, jolla on potentiaalia olla siellä ykkösplitin podiumilla ja voittotaisteluissa, joten ihan huikea pari kuukautta tässä vielä on tätä sarjaa jäljellä, joten ei muuta kuin parin viikon kuluttua sitten taas vastaanottimien ääreen. Soikkeli ja Häyrinen palaavat silloin ruutuun ja totta kai päätähtinä itse kilpailijat, me vaan huudellaan tältä taustalta, mitä ruudulla tapahtuu. Mutta tässä kohtaa toivotellaan kaikille hyvää illan jatkoa ja ei muuta kuin hei hei ja moi moi! Hei hei!